Hyvää iltaa minunkin puolestani ja tervetuloa kuuntelemaan luentoa käyttäytymisestä ja geeneistä. Oikein mukava nähdä täällä ihmisiä näin itsenäisyyspäivän aattona, kun kaikenlaista muutakin toimintaa tuossa kaupungillakin näytti olevan. Hienoa, että olette täällä. Se varmasti kertoo teistä jotakin, pelkästään hyvää. Ennen kuin aloitetaan, niin kerro vähän omasta taustastani. Eli olen akatemiatutkijana Helsingin yliopistossa Suomen molekyylilääketieteen instituutissa. Olen väitellyt Helsingin yliopiston psykologian laitokselta, eli olen taustaltani käyttäytymistieteilijä, en siis geneetikko. Ja olen tutkinut lähinnä päihde- ja mielenterveyshäiriöiden taustaa sekä myöskin kognitiivisia toimintoja ja niiden geneettistä taustaa. Teen myös aika paljon yhteistyötä Karolinsen instituutin tutkijoiden kanssa Ruotsissa ja käytän ruotsalaisia aineistoja myöskin. Ja näissä minun tutkimuksissani ollaan niin kuin pääsääntöisesti käytetty tämmöisiä perheaineistoja ja kaksosaineistoja, myös jonkin verran ihan molekyyligeneettisiä aineistoja eli DNAsta mitattua informaatiota. Näistä molemmista tutkimuslinjoista tulette tässä kuulemaan illan mittaan paljon. Joo, käyttäytymisgenetiikka, se on, mulla on joskus näissä esityksissä ollut semmoinen lisäalaotsikko tuossa, että miksi olemme sellaisia kuin olemme. Eli tavallaan näinkin mahtipontisen kysymykseen tavallaan tämä tutkimusala hakee vastausta. Toinen tapa kysyä se sama kysymys on oikeastaan se, että miksi olemme kaikki erilaisia. Mä ajattelin rakentaa tämän luennon sillä tavalla, että ensin kerron aika paljon tästä käyttäytymisgenetiikan taustasta, ikään kuin tavoitteista ja menetelmistä, joka auttaa sitten teitä ymmärtämään paremmin niitä tuloksia, että mitä näistä tutkimuksista on saatu irti. Ja sitten tulee se varsinainen pihvi, eli sen koitan antaa yleiskatsauksen siitä, että mitä me oikeastaan tiedetään geenien roolista ja toisaalta ympäristötekijöiden roolista psykologisissa ilmiöissä ja käyttäytymisessä. Ja tämä ikään kuin pääkäsittely jakaantuu tavallaan kolmeen osioon. Ensin me voidaan katsoa sitä, että mitä tiedetään perimän vaikutuksesta kokonaisuudessaan, geneettisistä vaikutuksista, miettimättä sen tarkemmin, että mitä ne geenit siellä taustalla on. Sitten toisaalta voidaan olla nimenomaan kiinnostuneita siitä, että mitkä geenit on tärkeitä vaikka älykkyyden taustalla ja mitä siitä tiedetään. Ja sitten lopulta koitetaan vähän sanoa jotain siitä, että miten geenit ja ympäristötekijät itse asiassa kietoutuvat toisiinsa varsin monimutkaisella tavalla. Ja sitten ihan lopuksi ajattelin pikkusen pohdiskella tämmöistä käytetyn geneettisen tiedon merkitystä, mitä siitä voidaan sanoa. Voidaanko sanoa mitään järkevää? Tämmöistä pakettia olisi tässä teille tarjolla, ja jos tulee kysyttävää, niin kysykää kesken vaan reippaasti, niin katsotaan saadaanko kysymykseen vastausta. Aloitetaan tästä ihan peruslähtökohdasta. Mitä on käytetyn genetiikka? Mistä me oikeastaan puhutaan? No, ensinnäkin tämä koko termi on pikkusen hassu. Tämähän on käännöslaina Englannista. Englannissa on behavior genetics tai behavioral genetics. Termi. Suomeksi ollaan käytetty semmoista termiä kuin perinnöllisyyspsykologia, joskus ennen vanhaan. Mä oon nyt jossain koittanut tämän niin kuin tiivistää sillä tavalla, että käyttäytymisgenetiikka on käyttäytymisen ja sen taustalla oleviin psykologisiin ja biologisiin ilmiöihin vaikuttavia geneettisiä tekijöitä ja ympäristötekijöitä tutkiva tieteen ala. Tämä nyt ei ole mikään määritelmä, mutta tästä niin kuin mä oon halunnut tässä sanoa sen, että se itse asiassa tässä sanassa käyttäytymisgenetiikka on paljon pielessä. Se käyttäytyminen on hankala sana, koska itse asiassa me tutkitaan kaikenlaisia asioita, monenlaisia psykologisia ilmiöitä, ei välttämättä niin kuin havaittavaa käyttäytymistä suoraan. Toisaalta tutkitaan myöskin semmoisia biologisia ilmiöitä, esimerkiksi aivotoimintaa, joka on siellä käyttäytymisen taustalla. Ja sitten se, että tämä genetiikkaosuus, niin totta kai geenit ja niiden vaikutus, perimän vaikutus, on varmaankin se pääkiinnostuksen kohde, mutta toisaalta
siinä ikään kuin samalla me pystytään tutkimaan ympäristön vaikutuksia paljon paremmin, kun me otetaan huomioon niitä geneettisiä vaikutuksia. Eli sen takia tämä tasapaino geenien ja ympäristötekijöiden välillä. Voidaan aloittaa vaikka tämmöisellä kuvalla. Tässä on pituuden jakauma ruotsalaisilla miehillä. Mä oon käyttänyt noita Ruotsin armeijan, Ruotsin puolustusvoimien kutsunta testien tietoja. Pituus ei ole käyttäytymistä, eikä ihan nyt niin hirveän suoraan liity käyttäytymiseen, mutta tässä on tietysti oikein hieno esimerkki kaunista normaalijakaumasta. Ja siitä me nähdään, että pituudessa on aikuisilla miehillä aika paljon vaihtelua. Se keskiarvo on tuolla jossain 180 sentin kieppeillä, ja sitten suurin osa porukasta on tuossa 160 ja 200 sentin eli 2 metrin välillä, mutta onpa siellä aika äärimmäisiäkin arvoja sitten aineistossa 140 senttiä 2,2 metriä. Sillä välillä löytyy noita pituusmittoja sieltä aineistosta. Eli tässä on kyse yksilöiden välisistä eroista, eli vaihtelusta. Meillä on joku populaatio, tässä tapauksessa ruotsalaiset miehet, josta me ollaan mitattu jotain ja me havaitaan siinä vaihtelua. No, tämä on käyttäytymisgeneettisen tutkimuksen lähtökohta, yksilöiden väliset erot, se vaihtelu, mitä me havaitaan ihmisten välillä. Ja vaihtelu on tietysti ihan kaikessa, myöskin käyttäytymisessä ja psykologisissa ilmiöissä. Ja se lähtökohta on siis se, että me yritetään selvittää sitä, että miten geneettiset erot yksilöiden välillä on yhteydessä havaittuihin eroihin tässä tutkittavassa ilmiössä, mikä se sitten ikinä onkaan. Ja tämä on itse asiassa aika niin kuin tärkeä juttu, koska jos ajatellaan psykologiaa, niin on semmoisiakin psykologian osa-alueita, jossa tämmöistä yksilöiden välistä vaihtelua pidetään tämmöisenä virhevarianssina, joka halutaan selittää pois. Ja se on, tai niin kuin jättää pois siitä selityksestä. Ja se on ihan paikallaan tämän tyyppisissä tutkimuksissa, mutta käyttäytymisgenetiikassa me ollaan nimenomaan kiinnostuneita yksilöiden välisistä eroista. Ja tästä niin kuin lähtökohdasta seuraa se, että sen sijaan, että me sanottaisiin, että joku piirre X on geneettistä tai periytyvää, niin me voidaan sanoa, että yksilöiden väliset erot siinä X:ssä selittyvät joiltain osin yksilöiden välisillä geneettisillä eroilla. Ja kun me puhutaan vaihtelusta, niin meidän täytyy pystyä jotenkin mittaamaan sitä vaihtelua. Ja siinä yleisesti käytetään varianssia, joka on siis tilastollinen termi, tilastollinen ilmiö, joka siis antaa numeroarvon sille, että kuinka paljon nämä havaintoyksiköt vaihtelee keskiarvon ympärillä. Kuinka paljon vaihtelua esimerkiksi siinä pituuden jakaumassa on sen keskiarvon ympärillä. Ja varianssi on siitä mukava kaveri, että silloin paljon tämmöisiä hyviä matemaattisia ominaisuuksia, jonka takia sitä on kätevä käyttää tähänkin tarkoitukseen. Ja yksi semmoinen tärkeä ominaisuus on se, että me voidaan jakaa varianssi osiin, eli tehdä tämmöinen dekompositio. Ja tässä niin kuin käyttäytymisgenetiikan kohdalla kyse on siitä, että me jaetaan se ilmiössä havaittu kokonaisvarianssi, eli fenotyyppinen varianssi, jota tuossa tuolla P-kirjaimella merkitään. Me voidaan jakaa se geneettiseen varianssiin ja sitten ympäristötekijöiden aiheuttamaan vaihtelu ympäristövarianssiin. Ja jos me tehdään sellainen oletus, että nämä kaksi ei ole vuorovaikutuksessa keskenään, että siellä ei ole geenien ja ympäristön välistä kovarianssia, niin silloin me saadaan se kokonaisvarianssi näiden kahden tekijän summana. Tämä on iso oletus ja se ei ole välttämättä totuudenmukainen oletus, ja puhutaan siitä tässä matkan varrella lisää. Mitä sitten on geneettinen vaihtelu ihmisten välillä? No, tiedämme, että ihmisellä on 46 kromosomia, ne tulee pareissa ja niitä jokaisessa kehon soluissa sukusolujen lukuun ottamatta. No, tuossa joitakin vuosia sitten selvisi, että ihmisellä on arviolta vain noin 20 000 geeniä, joka oli niin kuin jonkinlainen pettymys silloin, kun ajateltiin, että kyllähän meillä täytyy olla paljon enemmän geenejä kuin jollain ikään kuin alemmilla otuksilla. Eli geenin määritelmä itsessään on mun ymmärtääkseni kokenut aikamoisia muutoksia, ja kukaan ei ehkä nyt siitä välttämättä kovin tarkasti osaa sanoa, mitä geenillä oikeastaan nykybiologiassa tarkoitetaan, mutta me voidaan nyt ajatella sitä semmoisen perinteisen klassisen määritelmän mukaan, että se on tämmöinen DNA-pätkä, joka sitten loppujen lopuksi
koodaa valkuaisaineita eli proteiineja. Ja me ollaan, kaikki ihmiset on hirveän samanlaisia geneettisesti keskenään. Eli 99,9% meidän koko genomista on semmoista, missä ei ole eroja ihmisten välillä. Voi olla, että tuosta on joku tuoreempi arvio tuosta, mutta että se on tuota luokkaa. Mutta kuitenkin siellä on sitten se 0,1% jäljellä sitä geneettistä materiaalia, jonka suhteen kaikki ihmiset eroaa toisistaan. Ja sitä on yhteensä noin 3 miljoonassa nukleotidissa, eli emäksessä, eli genomin tämmöisessä yksittäisessä kohdassa. Eli meidän DNAhan muodostuu näistä neljästä emäksestä, itse asiassa tämä tämmöinen yhden emäsparin muutos, single nucleotide polymorphism, eli snippi on tämä termi, mitä käytetään, niin se on itse asiassa niin kuin yleisin geneettisen vaihtelun muoto, mitä ihmisellä esiintyy. Ja me voidaan nyt, se on muunkinlaista geneettistä vaihtelua paljon, mutta on ehkä helpompi ajatella sitä nyt vaan näiden, niin kuin, näiden yksittäisten emäsparien erojen kautta. Eli tästä on kyse, kun me puhutaan geenien selitysosuudesta, niin me puhutaan siitä, että miten paljon yksilöiden väliset erot tässä näissä snipeissä niin esimerkiksi niin selittää sitä tutkittavaa ilmiötä. Sitten ihan nopeasti, kun me puhutaan geenien roolista ja geneettisistä vaikutuksista, niin minkä tyyppisiä vaikutuksia geeneillä ylipäänsä voi olla? No me tiedetään, että on olemassa tämmöisiä yhden geenin säätelemiä ominaisuuksia tai sairauksia, jotka johtuu yhdestä ainoasta geenistä. Eli nämä on tällä lailla klassisesti mendeellisesti periytyviä, eli nämä on niitä, mistä koulun biologian tunnilla on puhuttu. Ja nämä on yleensä vakavia sairauksia ja ne on aika harvinaisia väestötasolla. Ja jos ajatellaan tätä niin kuin käyttäytymistä tai tämmöisiä niin kuin, psykologisia ilmiöitä, niin Huntingtonin tauti, joka on tämmöinen etenevä aivorappeuma sairaus niin, ja yhden geenivirheen aiheuttama, niin on hyvä esimerkki siitä. Eikö sitä voi korjata? Jos tiedetään, että se on olemassa, niin eikö siihen voi laittaa vastalääkkeitä? Tällä hetkellä siihen ei ole olemassa mitään hoitoa. Tulevaisuus voi ehkä tuoda jotain muuta tullessaan. No sitten toisaalta meillä voi olla kromosomihäiriöitä, eli tämmöisiä niin kuin kromosomin tasolla olevia geneettisiä eroja, eli muutoksia sen kromosomiston määrässä tai rakenteessa. Ja nämä on myöskin yleensä aika vakavia häiriöitä ja harvinaisia, suhteellisen harvinaisia väestötasolla, ja varmaan tunnetun esimerkki on Downin syndrooma näistä. Mutta nyt se, mistä mä puhun tällä luennolla, niin ei ole nämä asiat, vaan on tämmöiset monitekijäiset ominaisuudet tai sairaudet, jotka on itse asiassa semmoisia universaaleja piirteitä, joita meiltä kaikilta löytyy ikään kuin tietty määrä. Tai sitten toisaalta, jos ajatellaan sairausten kontekstissa, niin ne on tämmöisiä väestössä yleisesti esiintyviä sairauksia, niin kuin verenpainetauti tai sepelvaltimotauti, tämän tyyppisiä. Ja niistä me tiedetään, että ne itsessään ne sairaudet ei suoraan periydy, vaan alttius niihin sairauksiin periytyy. Ja sitten me tiedetään, että myöskin ympäristötekijät vaikuttaa niihin. Ja sitten on niin kuin syytä olettaa, että siellä taustalla on iso joukko geenejä, että siinä ei ole vain yksi tai kaksi geeniä, joka vaikuttaa. No nyt sitten käyttäytymisgenetiikka, kun se yrittää siis selvittää, että mikä se geenien rooli tässä taustalla on, niin voidaan ajatella, että se on kaksi tämmöistä niin kuin pääparadigmaa. Ensimmäinen on kvantitatiivinen genetiikka, joka on oikeastaan kiinnostunut vain siitä, että mikä on geneettisten tekijöiden ja ympäristötekijöiden osuus siinä tutkittavassa ilmiössä. Eli kuinka suuren osan vaihtelusta ne selittää. Toisaalta voidaan kysyä, että miten se näiden tekijöiden vaikutus vaihtelee eri kehitysvaiheissa yksilöllä. Onko eri ilmiöiden taustalla yhteistä geneettistä tai ympäristövaikutusta. Ja näissä tutkimuksissa tyypillisesti ei tarvita mitattua DNA-tietoa välttämättä ollenkaan, vaan me voidaan itse asiassa sukulaisuussuhteiden avulla päästä varsin pitkälle näissä arvioissa. Mutta tämä on semmoinen osa käyttäytymisgenetiikkaa, joka on siis ollut käynnissä jo yli 50 vuotta ja on tuottanut
tuottanut hyvin niin kuin selkeitä ja robusteja tuloksia, joista kohta kerron. Et sinänsä me itse asiassa tästä niin kuin tiedetään jo aika paljon tästä ykkösosiosta, että sieltä ei hirveästi mitään uutta enää välttämättä tule. Sen sijaan sitten kokonaan toinen lähestymistapa on molekyyligenetiikka, jossa me sitten tutkitaan ihan oikeasti sieltä DNAsta, että mitä ne geenit voisi olla, jotka vaikuttaa siihen tutkittavaan ilmiöön. Ja tietysti silloin me heti päästään jollain tasolla kiinni siihen, että minkälaisia biologisia mekanismeja siellä tutkittavan ilmiön taustalla saattaisi olla. Molekyyligenetiikka on alkanut tietysti pikkusen myöhemmin, mutta on silläkin niin kuin pitkä historia, että tuolta 70-80-luvulta alkaen on kuitenkin molekyyligeneettistä tutkimusta tehty, mutta oikeastaan tässä niin kuin ihan muutamat viime vuodet on ollut aivan valtava ikään kuin vallankumous tässä niin kuin molekyyligeneettisessä tutkimuksessa menetelmien kehittymisen myötä. Siitä kohta tarkemmin. No, jos aloitetaan käymään pikkusen läpi tätä niin kuin kvantitatiivisen genetiikan ajattelua, eli miten me ylipäänsä pystytään erottamaan geenien ja ympäristötekijöiden vaikutuksia toisistaan. No, genetiikassahan lähtökohtana on se, että ominaisuudet tai ilmiöt periytyy. Et me nähdään että lapset muistuttaa vanhempiaan ja niin poispäin. Niin nyt voisi ajatella tällainen naivisti, että no, me kerätään tietoja nyt vaikka lapsilta ja vanhemmilta ja katsotaan niiden välisiä korrelaatioita ja koitetaan päästä siitä eteenpäin. Mut kun me tiedetään, että lapset saa vanhemmilta geeninsä, mutta myöskin yleensä saa sen kasvuympäristön, eli lapset ja vanhemmat jakaa sen kasvuympäristön keskenään, ja nämä molemmat voi vaikuttaa siihen samankaltaisuuteen tai siihen ikään kuin havaittuun periytymiseen, että lapset ja vanhemmat on samankaltaisia, niin me ei pystytä erottamaan niitä toisistaan mitenkään. Me tarvitaan jotain muuta. Me tarvitaan semmoinen tilanne, jossa se geneettinen läheisyys ja sitten se ympäristön samankaltaisuus ei mene käsi kädessä, vaan me saadaan ne jotenkin erilleen toisistaan. Ja tässä ilman muuta tärkeä menetelmä on ollut klassinen kaksostutkimusasetelma. Eli tämä on tämmöinen niin kuin luonnon ikään kuin oma koeasetelma, joka perustuu siihen, että on olemassa kahdenlaisia kaksosia. Identtisiä kaksosia, eli monotsygoottisia kaksosia, joilla on sama perimä, ihan tämmöisiä hyvin harvinaisia, satunnaisia pistemutaatioita lukuun ottamatta. Me voidaan niin kuin ajatella, että heillä on 100% sama perimä. Eli identtiset kaksoset saa alkunsa siitä, kun yksi hedelmöittynyt munasolu jakautuu kahteen, siitä lähtenkin kehittymään kaksi geneettisesti identtistä yksilöä. Se, että miksi näin tapahtuu, niin se on vielä suuri mysteeri tieteelle, että sitä ei vielä ymmärretä tätä identtisten kaksosten taustaa. Sen sijaan epäidentiset kaksoset saa sitten alkunsa niin, että kaksi munasolua hedelmöittyy samaan aikaan ja sitten alkaakin kehittyä kaksi alkiota siitä. Ja silloin epäidentiset kaksoset on geneettisesti oikeastaan ihan samanlaisia kuin tavalliset sisaruksetkin. Eli heillä on keskimäärin 50% sama perimä keskenään. No sitten, kun näillä molemmilla kaksostyypeillä niin kuin normaalitilanteessa on kuitenkin sama ympäristö, eli jos ei ole mitään adoptiota tai muuta tämmöistä erikoisjärjestelyä, niin ne identtiset kaksoset samasta parista niin kasvaa yhdessä ja samoin epäidentiset kaksoset kasvaa siellä samassa perheessä. Eli molemmat jakaa näitä ympäristötekijöitä saman verran. Niin nyt ihan semmoisella yksinkertaisella logiikalla, että kun me sitten mietitään, että miten samankaltaisia on identtiset ja epäidentiset kaksoset siinä parissa keskenään, niin me voidaan päätellä jotain geeni- ja ympäristötekijöiden roolista. No, tässä tosiaan tämä perustuu siihen, että me lasketaan korrelaatiokertoimia sen parin sisällä. Me voidaan nyt ajatella esimerkiksi sitä pituutta, mikä äsken mainittiin, tai sitten joku enemmän psykologinen ilmiö, vaikka joku persoonallisuuspiirre, josta meillä on joku pistemäärä saatavilla, mikä me ollaan mitattu näiltä kaksosilta. Niin me lasketaan identtisissä kaksospareissa niin kaksosten välinen korrelaatio ja sitten epäidentisissä kaksospareissa se korrelaatio ja verrataan niitä. Ja jos me sitten havaitaan, että tämä identtisten kaksosten korrelaatio on suurempi kuin epäidentisten kaksosten
korrelaatio, niin se viittaa siihen, että geeneillä on jotain tekemistä tämän ilmiön taustalla. Koska se, että identtiset kaksoset on geneettisesti samanlaisia ja epäidentiset kaksoset vain 50% samanlaisia, niin se on ainoa ero, mikä voi ikään kuin luoda tämän tilanteen. Toisaalta, jos me sitten havaitaan, että tämä epäidentisten kaksosten keskinäinen korrelaatio on kuitenkin suurempi kuin puolet identtisten kaksosten korrelaatiosta, niin se taas viittaa siihen, että on jotain ympäristötekijöitä, jotka on yhteisiä, jotka nämä kaksoset on jakanut, jotka on sitten tehnyt niistä samankaltaisempia kuin mitä he pelkästään geenien perusteella olisi. Koska jos se määrittyisi pelkästään geneettisesti, niin silloin tämän epäidenttisten kaksosten korrelaation pitäisi olla tasan puolet siitä identtisten kaksosten korrelaatiosta. Tätä kutsutaan jaetuiksi ympäristötekijöiksi tai yhteiseksi ympäristötekijöiksi. Eli voidaan ajatella, että se tarkoittaa kaikkia niin kuin samassa ympäristössä kasvaneiden ihmisten jakamia tekijöitä, eli kaikenlaista perheympäristöä ja esimerkiksi kouluympäristöä siinä määrin, kun ne sen jakaa. Mutta sitten toisaalta identtisetkään kaksoset ei koskaan ole täysin identtisiä, ja, eli silloin kun käytännössä on aina, niin kun tämä identtisten kaksosten korrelaatio on pienempi kuin yksi, niin se viittaa siihen, että on jotain tekijöitä, jotka ei ole geneettisiä, eikä ne ole siinä yhteisessä ympäristössä, vaan ne on yksilökohtaisia, jotka tekee näistä identtisistä kaksosista keskenään erilaisia. Ja näitä kutsutaan erottaviksi ympäristötekijöiksi tai yksilökohtaisiksi ympäristötekijöiksi. Eli nämä on semmoisia tekijöitä, mitä jokainen kohtaa elämänsä varrella, mitkä ei välttämättä sitten, tai ei määritelmän mukaan, niin kosketa sitten sitä sisarusta ollenkaan. Eli nämä voi olla ihan vaikkapa jotakin tyylin satunnaisia infektiosairauksia lapsuudessa tai ihan mitä tahansa niin kuin tämmöisiä yksilökohtaisia ympäristövaikutuksia. Eli tämmöiseen logiikkaan perustuu tämä kaksosasetelma, ja se tuottaa siis tietoa niin kuin kolmenlaisista tekijöistä, geneettisistä tekijöistä ja jaetun ympäristön tekijöistä ja sitten erottavista ympäristötekijöistä. Mä annan yhden esimerkin. Tässä on suomalaisilla kaksosilla tehty tämmöinen sanavarastotehtävä, joka on osa tämmöistä hyvin laajasti käytettyä kognitiivista testipatteristoa. Ja tässä on yksinkertaisesti kyse siitä, että pitää selittää sanoja. Ja ne sanat vaikeutuu, menee abstraktimmaksi koko ajan. Ja eli tämä on tämmöisen niin kuin kielellisen älykkyyden mittari. Ja mä laitan tähän kaksi kuvaa päällekkäin, eli nämä on tämmöisiä hajontakuvioita, joissa tuossa pystyakselilla on toisen kaksosen pistemäärät siinä testissä, ja sitten vaaka-akselilla on toisen kaksosen pistemäärät. Ja nyt toinen näistä kuvista on identtisiltä kaksosilta ja toinen epäidentisiltä kaksosilta. Kun jonkin aikaa sitä katselette, niin siitä ehkä alkaa hahmottua, että tässä ylemmässä kuvassa on selvemmin tämmöinen niin kuin riippuvuuskuvio, kun tässä alemmassa se on vähän enemmän niin kuin levällään se paketti. Ja näin tosiaan on, eli tämä ylempi kuva on identtisiltä kaksosilta, joiden parin sisäinen korrelaatio on 0,67, ja sitten alempi on epäidentisiltä, joiden korrelaatio on 0,38. Korrelaatiokerroinhan siis on tämmöinen suure, joka kertoo siitä, että miten nämä eri havainnot ikään kuin kulkee yhdessä tai vaihtelevat niin kuin yhdessä. Eli jos korrelaatio on nolla, niin silloin ne kaksi muuttujaa on täysin riippumattomia toisistaan. Jos se on +1, niin se on täydellinen korrelaatio, eli ne saa täsmälleen samat arvot. Jos se on puolestaan -1, niin sit se on täydellinen negatiivinen korrelaatio, eli ne menee just päinvastoin koko ajan. Eli tässä nähdään, että se identtisten kaksosten korrelaatio on selvästi korkeampi kuin epäidentisten kaksosten korrelaatio. Mutta ei ne identtisetkään kaksoset ihan samanlaisia ole. Ja se, mikä tässä on kiinnostavaa, että sanavarasto, voisi kuvitella, että se on jotain sellaista, mikä opitaan ympäristöstä. Ja nämä on siis nuoria aikuisia, semmoisia parikymppisiä ollut tässä testausvaiheessa. Tässä on yhteensä noin 600 paria näitä kaksosia testattu täällä Helsingin yliopistossa. Tämä viittaa siihen, että siellä perimällä on kuitenkin aika merkittävä rooli siinä kielellisen älykkyyden taustalla myös. No, tästä päästään
tämmöisen käsitteeseen kuin periytyvyysaste, joka on ihan käyttäytymisgenetiikan keskeisiä käsitteitä. Hyvin tärkeä. Ja itse asiassa sen tausta on alun perin ymmärtääkseni eläinten jalostuksessa ja siellä puolella. Eli tämä on tämmöinen genetiikan peruskäsite. Ja se nyt yksinkertaisesti kuvaa sitä, että mikä on geneettisen varianssin, eli sen geneettisen vaihtelun selittämä osuus siitä kokonaisvaihtelusta. Ja se vaihtelee tämä periytyvyysaste siis välillä 0-100. Se voidaan ilmaista siis prosentteina, 0-100% tai 0-1. Ja kun se kerta on tämmöinen suhdeluku, eli sen geneettisen varianssin osuus siitä kokonaisvaihtelusta, niin se silloin tietysti riippuu myös siitä ympäristövaihtelusta, koska se kokonaisvaihtelu oli sen geneettisen vaihtelun ja ympäristövaihtelun summa. Eli tämä on erittäin hyödyllinen käsite ja se antaa tämmöisen mitan niin kuin geenien kokonaisvaikutukselle, mutta se pitää aina muistaa, että se on niin kuin suhteellinen, että se riippuu tilanteesta ja se on populaatiokohtainen myöskin. Eli teoriassa voi olla tämmöisiä ääritilanteita, että periytyvyysaste teoriassa voisi olla 0 tai sitten 1. Eli jos olisi 0, niin geenillä ei olisi mitään vaikutusta siihen tutkittavaan ilmiöön. No semmoinen tilanne olisi se, jos se populaatio olisi niin kuin myös geneettisiä kloonaja, eli siellä ei olisi mitään niin kuin niiden geenien osalta, jotka siihen ilmiöön voisi vaikuttaa, niin ei olisi mitään vaihtelua. Kaikki vaihtelu selittyisi ympäristötekijöillä. Taas sitten periytyvyysaste teoriassa voisi olla 1, jos meillä olisi sellainen populaatio, joka olisi täysin niin kuin, homogeenisessa ympäristössä, eli siellä ei olisi mitään vaihtelua missään ympäristötekijöissä. No, jossain laboratorio-olosuhteissa varmaan voidaan ehkä lähes saavuttaa tämmöinen joidenkin kasvien osalta vaikkapa, että siellä on täysin identtinen valaistus ja kosteus ja maaperän koostumus ja niin poispäin. Mutta nämä on niin kuin ihmisten kohdalla niin täysin teoreettisia arvoja, nämä 0 ja 1. Mutta siis se on populaatiotason käsite ja se ei sovi niin kuin, sovellu yksilötasolle, että jos tässä luennon mittaan käy ilmi vaikkapa, että älykkyyden periytyvyysaste on vaikka 0,55 tai jotain semmoista, niin se ei suinkaan tarkoita, että nyt sinun älykkyytesi johtuisi 55% sinun geenistäsi, vaan tämä on niin kuin väestötason suure, jolla ei ole niin kuin semmoista suoraa niin kuin käännöstä siihen yksilötasolle. Sitten myöskään tämä esimerkiksi korkea periytyys ei tarkoita sitä, että olisi olemassa semmoisia geenejä, joilla olisi hyvin vahva vaikutus siihen ilmiöön. Että vaikkapa alkoholismin taustalla on joku tietty periytyys, niin se ei tarkoita, että siellä olisi joku alkoholismigeeni sitten, joka tämä nyt sais aikaan. Et se ei kerro tavallaan niin kuin mitään välttämättä niistä, että mistä se muodostuu se geenien kokonaisvaikutus. Ja tästä on tuommoinen ihan erittäin hyödyllinen katsausartikkeli. Se on kohta jo 10 vuotta vanha, mutta edelleenkin hyvin ajankohtainen ja hyödyllinen siitä, että mitä erilaisia väärinkäsityksiä ja väärinymmärryksiä tähän liittyy. Yksi, mikä on syytä mainita tämän suomenkielisen termin osalta, se periytyvyysaste on ehkä vähän hankala, koska tämähän ei suoraan nyt kuvaa sitä, miten asiat periytyy vanhemmilta lapsille. Et se ei niin kuin anna suoraan vastausta siihen, vaan se on siis niin kuin geenien kokonaisvaikutuksen mitta. Se on syytä pitää mielessä. Jep. Juuri näin. Ja tämä juuri kuvastaa sitä, että tämä on populaatiokohtainen. Että jos meillä tietyssä populaatiossa jonkun ilmiön vaihtelu on kovin vähäistä, niin se periytyvyysasteen arvo voi olla hyvin erilainen kuin jossain toisessa populaatiossa, missä on suurempi vaihtelu. Niin, ja sitten vielä menee sekaisin se, että meillä on kaksi kättä. Se on täysin geneettinen juttu, mutta se vaihtelee vähän, eli se heritabiliteetti on lähellä nollaa. Kyllä, nimenomaan tämä nyt palautuu siihen, millä mä aloitin tämän koko luennon, eli että on kyse yksilöiden välisistä eroista, niin ihmislajilla ei ole hirveän paljon eroja käsien lukumäärässä, ja jos on, niin se johtuu yleensä sitten jostain ympäristövaikutuksesta, onnettomuuksista tai muista, tai jostain satunnaisista
kehityshäiriöstä sikiön aikana tai näin. Eli tässä me puhutaan koko ajan semmoisista ilmiöistä, joissa me havaitaan vaihtelua ihmisten välillä, mitä me pystytään mittaamaan. No tässä on tämmöinen, eli kaksostutkimus on niin kuin se, jolla periytyvyysaste klassisesti ollaan niin kuin, niitä ollaan arvioitu. Ja kaksostutkimus on tietysti kiehtovaa, ja tässä on tämmöinen pilapiirros jo jostain, olisikohan tämä 70-luvun puolelta vai 80-luvun puolelta, se ehkä näkyy vähän huonosti, mutta siis tässä idea on se, että syntymässä toisistaan erotetut kaksoset, ja siis identtiset kaksoset tapaavat sattumalta, ja se paikka, missä he tapaa tässä kuvassa, on patenttitoimiston odotushuone, ja siinä on molemmilla sylissä täsmälleen samanlainen vehje, minkä ovat suunnitelleet. No, tämä tietysti niin kuin kuvastaa jotain tämmöisiä niin kuin, käsityksiä siitä, että kaksoset voi olla hyvinkin samanlaisia, mutta itse asiassa tämän nimenomaisen kuvan taustalla on ihan silloin yhtymäkohtia todellisuuteen, nimittäin tuolla Minnesotan osavaltiossa Yhdysvalloissa tehtiin 70-luvun lopulta eteenpäin parikymmentä vuotta tämmöinen erillään kasvaneiden kaksosten tutkimus. Ja siinä kerättiin tietoja muistaakseni noin 140 identtiseltä kaksosparilta, jotka oli siis syntymästä asti tai hyvin pian syntymän jälkeen kasvaneet erillään eri perheissä eri puolilla Yhdysvaltoja. Ja erilaisilla lehti-ilmoituksilla ja muilla median keinoilla sitten etsittiin ympäri Yhdysvaltoja ja saatiin mukaan tähän tutkimukseen. Ja ne tulokset oli aika hämmästyttäviä, nimittäin siellä oli hyvin vahvaa samankaltaisuutta näiden identtisten kaksosten elämässä. Ja jotkut oli jopa semmoisia täysin niin kuin käsittämättömän tuntuisia tapauksia. Eli siellä oli esimerkiksi tämmöiset kuuluiset Jim-kaksoset, joilla molemmat oli toista kertaa naimisissa, ja heillä oli saman nimiset nämä molemmat vaimot. Eli ensimmäinen vaimo oli ollut, oliko se nyt Betty, ja toinen vaimo sitten, en nyt muista, oli Linda vai mikä se oli, mutta että heillä oli saman nimiset vaimot, ja sitten heillä oli myöskin saman nimiset koirat ja tämmöisiä näin. Mutta nämä on niin kuin tämmöisiä yksittäisiä niin kuin anekdootin omaisia tapauksia, mutta tavallaan se tieteellisempi sisältö tässä oli se, että kun niiltä sitten mitattiin kaikenlaisia asioita ja tehtiin monenlaisia psykologisia testejä ja muuta, niin he olivat hyvin samankaltaisia keskenään. Ja itse asiassa, kun näitä on sitten laajemminkin tutkittu, niin erillään kasvaneet identtiset kaksoset on käytännössä yhtä samanlaisia kuin yhdessä kasvaneet identtiset kaksoset keskenään. Eli tämä on niin kuin toinen tapa ikään kuin käyttää kaksosia tutkimuksessa, tosin paljon hankalampi tapa, koska se vaatii tämmöisiä erikoisia aineistoja, mutta hyvin niin kuin kiinnostava ja tehokas asetelma ikään kuin sen geenien roolin niin kuin tutkimiseksi. Kysymys. Joo. Ilmeisesti psykologiassa on vahva koulukunta tällä hetkellä, että ympäristön vaikutukset on se, mikä vaikuttaa oikeasti, ja geenit on tosi vähän vaikutus. Niin onko se vaan tämmöinen yksi koulukunta, vai onko se laajempikin kannatus semmoisella ajattelulla? Mä sanoisin, että se vaihtelee, ja se riippuu psykologian ikään kuin osa-alueesta myöskin. Että joillain psykologian aloilla on vahva usko niin kuin ympäristöön, tai ehkä niin päin, että ei niin kuin ajatella, että geeneillä olisi mitään merkitystä tai ei olla kiinnostuneita niistä tai näin. Mutta kyllä se yhä enemmän ja enemmän ehkä tunnustetaan se asia, että geeneillä on merkitystä. Ja sitten nykyäänhän viime aikoinahan tämä on sillä lailla laajentunut yhteiskuntatieteisiin, että esimerkiksi niin kuin sosiologian puolella on tämmöistä suuntausta, että siellä myöskin ollaan kiinnostuneita niin kuin geenien mahdollisesta roolista ja miten geenit ja ympäristötekijät on keskenään vuorovaikutuksessa. Okei, mutta mennään eteenpäin. Sitten, eli tähän asti puhuttiin tästä niin kuin kvantitatiivisen genetiikan tutkimusmenetelmistä, ja nyt sitten hypätään sinne molekyyligenetiikan puolelle, eli miten me sitten niitä geenejä tutkitaan sieltä DNAsta. Ja mä skippaan tässä nyt kokonaan tämmöiset varhaisemmat menetelmät ja keskityn tähän, mikä on tällä hetkellä se tärkein menetelmä, joka on tuottanut ehdottomasti niin kuin eniten tietoa geeneistä käyttäytymisgenetiikan historian aikana. Eli kyse on tämmöisestä ilmeisestä kuin genomin laajuisesta assosiaatiotutkimuksesta, Genome Wide Association Study, eli GWAS, semmoista termiä käytetään. Ja tässä on nyt ihan yksinkertaisesti kyse siitä, että nykyaikaisilla tekniikoilla on mahdollista DNA-näytteestä samanaikaisesti kartoittaa sitä geneettistä vaihtelua
niin kuin hyvin, hyvin laajalta läpi koko perimän. Ei ole kyse siitä, että me tutkittaisiin joka ikinen emäspari siitä tuota DNAsta. Se olisi sitten sekvensointi, ja sitäkin tehdään nykyään, mutta että se on vielä suhteellisen kallista. Tällä hetkellä se taitaa olla noin 1 000 euroa hinta siihen, että sekvensoidaan yhden ihmisen perimä läpi. Mutta siinä on taas kova niin kuin kisa käynnissä siitä, että miten se tekniikka saadaan halvemmaksi ja miten sitä saadaan laajemmin käyttöön. Mutta ei puhuta sitä sekvensoinnista, nyt vaan puhutaan näistä kvasseista eli genomilaajuisista tutkimuksista. Eli tässä me ikään kuin, haravoidaan läpi sen koko genomin, eli tietyin välimatkoin ikään kuin siitä geneettisestä sekvenssistä, niin tutkitaan sitä vaihtelua, ja ne on tietysti valittu tarkkaan ikään kuin sen suhteen, että ne on semmoisia kohtia, missä ihmisten välillä on sitä vaihtelua, ja että se on muutenkin semmoista vaihtelua, mistä me jotain ymmärretään. Ja nyt tässä on iso kontrasti siihen, mitä tehtiin aikaisemmin, eli tätä ennen oli muodissa tämmöiset niin sanotut kandidaattigeenitutkimukset, ehdokasgeenitutkimukset, jossa fokusoitiin johonkin yhteen tiettyyn geeniin. Ajateltiin, että vaikka joku dopamiini, aivojen välittäinen dopamiini, sen täytyy olla tosi tärkeä, vaikka psykiatristen häiriöiden kohdalla, niin nämä dopamiinigeenit, niillä täytyy olla iso rooli. No, kävi ilmi, että se ei ole ihan niin suoraviivasta eikä niin itsestään selvää, että niillä välttämättä on niin suurta roolia, mutta tässä me ei tehdä mitään hypoteesia, jotain täysin niin kuin vapaa hypoteeseista. Me ikään kuin katsotaan sieltä läpi genomin, että mitä sieltä löytyy. Ja se, mitä mä tarkoitan, kun mä puhun, mitä löytyy, niin puhutaan tilastollisista assosiaatioista. Eli onko vaihtelu jossakin tietyssä kohdassa genomia yhteydessä sitten vaihteluun siinä tutkittavassa ilmiössä. Eli korrelaatiosta on tavallaan kyse tässäkin. Ja tässä me pystytään tosiaan tutkimaan samanaikaisesti jopa yli 1 000 000 genomin kohdassa tätä vaihtelua. Ja se, mitä tässä tapahtuu, on sitten se, että kun me ruvetaan niitä yksittäisiä kohtia sieltä katsomaan, niin siinä on tietysti valtava määrä tämmöisiä tilastollisia testejä, mitä me siellä tehdään. Ja sen takia tutkijat on tässä ollut hyvin niin kuin, tiukkana sillä lailla, että he on halunnut asettaa hyvin tiukat kriteerit sille tilastolliselle päättelylle, että sen signaalin, mikä me sieltä nähdään, sen tilastollisen yhteyden pitää olla hyvin vahva, jotta me oikeasti uskotaan siihen, että se on todellinen. Koska pelkästään sattuman kautta tämmöisistä testimääristä niin löytyisi valtava määrä ikään kuin semmoisia yhteyksiä, jotka näyttäisi todellisilta. Ja tämä tehtiin ekan kerran vuonna 2005, ja siitä eteenpäin tämä on ollut ihan kirjaimellisesti niin kuin räjähdysmäistä tämä kasvu, miten näitä on tehty. Ja tämä ei nyt ole mitenkään pelkästään käyttäytymisgenetiikkaan tai psykologiaan liittyvä tekniikka, vaan ihan kaikessa niin kuin lääketieteessä ja hyvin monenlaisissa tutkimuksissa sitä on käytetty. Ja se, mitä tästä myöskin seuraa, kun tässä tutkitaan niin paljon kerralla, on se, että näiden tämmöisten kompleksisten eli monitekijäisten ominaisuuksien analyysit, ne vaatii todella isoja aineistoja. Se, että siellä on tilastollista voimaa nähdä yhtään mitään, niin käytännössä nykyään puhutaan sadoista tuhansista havainnoista, jopa 1 000 000 tai yli. Eli siihen tutkimukseen tarvitaan tietoja sadoilta tuhansilta ihmisiltä, jotta me saadaan sieltä jotakin järkevää ulos. Tästä kuulette lisää vielä paljon. Mutta tässäkin on suuri kontrasti siihen, kun näitä tehtiin näitä ehdokasgeenitutkimuksia tuossa 90-luvun lopulla ja näin, niin silloin tyypillisesti oli aika pieniä aineistoja. Täältä tietysti meillä on joku 50 masentunutta ja 50 sitten tervettä, niin sitten sieltä löytyisi joku yhteys. Ja on käynyt ilmi, että ei, näihin tuloksiin ei ole luottamista ollenkaan. Eli käytännössä tässä siis käytetään tämmöistä mikrosirua, jonka avulla ensin tietysti eristetään verinäytteestä se DNA ja sitä monistetaan tämmöisellä PCR-tekniikalla ja sitten tuolla sirulla sieltä määritetään niitä sitä geneettistä vaihtelua. No, tässä on semmoinen kuvio, mitä usein esitetään. Tässä on itse asiassa ihmisen kromosomisto. Eli tässä on ensimmäinen kromosomi ja täällä toinen ja kolmas ja niin eteenpäin. Kaikki kromosomit on siellä. Ja nämä punaiset ja vihreät ja siniset ja keltaiset pallukat, kaikki kuvaa tämmöisiä
tämmöisiä kvas-hittejä, eli niin kuin tämmöisiä tilastollisesti merkitseviä yhteyksiä johonkin ilmiöön, mitä on löydetty. Ja niin kuin näette, niin niitä on siellä ympäri koko perimää valtava määrä. Tämä on itse asiassa jo vähän vanha tämä slaidi mulla, tässä on lukee, yli 30 000, mä en tiedä mikä se tällä hetkellä se määrä olisi, mutta näitä on siis niin kuin ihan missä tahansa ilmiössä, mitä nyt voidaan kuvitella niin kuin eri sairauksissa ja näin. Esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksissa on hyvin iso määrä näitä löydetty. Diabetes on toinen, mihin on valtavat määrät näitä yhteyksiä löydetty. Joo. Tässä oli tämä taustapaketti, eli se, että mistä niin kuin käytännösgenetiikassa on kyse, minkälaisia menetelmiä siellä nyt pääsääntöisesti käytetään. Nyt mä ajattelin lähteä siihen itse asiaan, vai olisiko jollain jotain kysyttävää tähän väliin? Onko tässä mukana lääketiede sillä lailla, että oliko geenellä mitään tekemistä sen kotitasoon, jossa oli tämä terveys järjestettiin uudelleen kuntoon, se oli paljon verenpainetta ja sydänsairauksia, siellä oli mineraaleja maassa liian vähän, niin onko tämä, pysyykö tämä niin kuin omana tieteenalana ja lääketiede? Joo, tosi hyvä kysymys. Mun itse asiassa piti tuossa jossain vaiheessa siitä mainitakin, mutta se unohtui. Eli käyttäytymisgenetiikka ei ole mikään tämmöinen kovin selvärajainen tiede, vaan se on itse asiassa useiden eri tieteen alojen niin kuin yhteispeliä. Ja siinä tietysti kun me keskitytään käyttäytymiseen ja tämmöisiin psykologisiin ilmiöihin, niin tietysti psykologia on siinä tärkeässä roolissa, myöskin psykiatria sieltä lääketieteen puolelta, kun puhutaan mielenterveyden ongelmista. Sitten myöskin yhteiskuntatieteet on siinä mukana ja tietysti sitten genetiikka ihan niin kuin tuomassa sitä taustaa siihen ja sitten nykyisin niin hyvin vahvasti on tämmöiset laskennalliset tieteet, niin kuin tilastotieteet ja muut siinä mukana näiden niin kuin analyysimenetelmien ja matemaattisten mallien kehittämisen taustalla. Mutta sinänsä niin kun esimerkiksi nämä perimänlaajuiset tutkimukset, niin ne on tosiaan ihan lääketieteellisen geenitutkimuksen täysin sitä peruskauraa nykyään myöskin. Okei, lähdetään sitten tähän varsinaiseen aiheeseen, että mitä me tiedetään nyt itse asiassa geenien roolista psykologisissa ilmiöissä ja käyttäytymisessä. Tässä on itse asiassa yksi slaidi, joka melkein olisi riittänyt niin kun tämän osion niin kun, kattamiseen. Mä kerron tästä tarkemmin. Tuossa pari vuotta sitten ilmestyi tämmöinen aivan uskomaton tutkimus, eli meta-analyysitutkimus, joka tarkoittaa siis sitä, että nämä tutkijat analysoi tutkimuksia, jotka oli julkaistu jo aikaisemmin ja veti niiden tuloksia yhteen. Ja se ei ollut mikä tahansa meta-analyysi, vaan se oli meta-analyysi 50 vuoden ajalla tehdyistä kaksostutkimuksista. Eli käytännössä melkein kaikista mahdollisista kaksostutkimuksista, mitä vaan tutkimuskirjallisuudesta löytyy. Ja tässä ei nyt rajoituttu mihinkään tiettyyn ilmiöön, vaikka persoonallisuuteen tai älykkyyteen tai näin, vaan tässä oli ihan kaikki kaksostutkimukset mukana. Ja tämä oli tosiaankin aivan uskomaton julkaisu, kun tämä tuli ulos. Ja ehkä näkyy vähän huonosti sinne, mutta täällä on näitä eri ilmiöluokkia tässä X-akselilla, miten nämä on jaotellut niitä. Siellä on ihan ekana all traits, eli kaikki tutkitut piirteet, ja sitten siitä eteenpäin esimerkiksi on skeletal, joka viittaa niin kuin, luustoon liittyviin ilmiöihin. Sitten on reproduction lisääntymiseen liittyviä. Sitten on näitä korva-, nenä-, kurkkusairauksia, erilaisia metabolisia ilmiöitä, silmäsairauksia ja niin poispäin. Ja tässä on vaan nyt osa itse asiassa tästä kuviosta, koska tämä oli niin laaja, että mä en saanut sitä kokonaan tähän mahtumaan. Mutta se, mikä meitä kiinnostaa, niin täällä on kognitiivisia ilmiöitä, eli älyllisiin toimintoihin, tiedonkäsittelyyn liittyviä ilmiöitä. Activities-kategoria heillä katsoo niin kuin kaikenlaisia tämmöisiä niin kuin elintapoja ja muuta niin kuin elämän aktiviteetteja. Ja täällä on sitten psykiatriset häiriöt omana luokkanaan. Ja se, mitä tässä kuvassa on, niin näillä erilaisilla violeteilla pylväillä on nyt esitetty se periytyvyysaste, eli se geenien selitysosuus siitä vaihtelusta. Ja sitten mä oon lisännyt tähän tämmöisen punaisen viivan 0,5 kohdalle suunnilleen, niin näette, että aika systemaattisesti ne violetit pylväät on siellä 0,5 kieppeillä pikkusen alle tai pikkusen yli.
Ja itse asiassa tässä heidän kiinnostavassa All Trades-kategoriassa, missä on siis kaikki mahdolliset ilmiöt, niin se ikään kuin keskimääräinen periytymisaste oli muistaakseni 49%, niin kuin se tuossa näyttäisi olevankin. Mutta sitten jos katsotaan tarkemmin täältä näitä käyttäytymiseen liittyviä ilmiöitä, niin niissä ne periytysasteet tässä meta-analyysissä oli pikkusen alle 50%. Mutta että systemaattisesti voidaan siis sanoa, että perimän erot selittää noin puolet vaihtelusta, melkeinpä missä tahansa, mutta jos ajatellaan käyttäytymistä ja psykologisia ilmiöitä, niin niissä hyvinkin sitä luokkaa, yli 45% kuitenkin. Sitten vihreillä pylväillä on sitten nämä sen jaetun ympäristön estimaatit, eli muistatte, että sieltä kaksostutkimuksista saadaan arvio sille, että kuinka suuren osan vaihtelusta selittää sen kaksosten jakamat ympäristötekijät, eli mikä nyt tyypillisesti tulkittaisi sitten tämmöisessä perheympäristöksi. Niin me nähdään, että kyllähän nekin jotain selittää, mutta ne on huomattavasti matalampia ne pylväät kuin toi geenien selitysaste. Okei. Eli tämä on todellakin niinku kiinnostava ja todella merkittävä työ ja vetää yhteen tätä kaksostutkimusta niin paljon, että vähän aikaan ei kenelläkään ole mitään tarvetta tehdä yhtään katsausartikkelia kaksostutkimuksista, kun tämä kattaa kaiken. He myös teki semmoisen nettisovelluksen tai sivuston, josta pystyy etsimään ihan niinku vaikka miten päin niitä tutkimuksia. Siellä on myös luokiteltu, että mistä maista tulee kuinka paljon niitä tutkimuksia. Suomi on siellä muuten ihan kärkikahinoissa, eli Suomessahan on todella pitkä ja hyvä tämä kaksostutkimuksen perinne. Euroopassa niitä on just Pohjoismaista, sitten Hollannista, Isosta-Britanniasta, ne on näitä isoimpia. Sitten muualta päin, niin Yhdysvalloissa tietysti tehdään paljon ja sitten Australiassa myöskin paljon tutkimusta. Valitettavasti ei hirvittävän paljon vielä ole esimerkiksi Aasiasta. On jonkin verran kaksostutkimuksia Japanissa, Kiinassa. Afrikassa on hirvittävän vähän, valitettavasti. Eli ne on semmoisia asioita, mitä ehkä pitää mielessä, että josta yleistettävyyttä miettii, että niitä tutkimuksia kaivattaisiin lisää. Okei, mä en nyt kuitenkaan ajatellut pysähtyä tähän, vaan ajattelin kuitenkin kertoa vähän jotain muutakin. Ja mä oon nyt tähän pikkusen luokitellut näitä psykologisia piirteitä ja erilaisia käyttäytymisen tason ilmiöitä. Ja katsotaan niistä vähän jotain esimerkkejä. Aloitetaan vaikka persoonallisuudesta. Eli persoonallisuudellahan me psykologiassa tarkoitetaan tämmöisiä ihmisen niin kuin pysyviä tapoja toimia ja reagoida eri tilanteisiin. Ja persoonallisuutta voidaan niin kuin määritellä tai niin kuin käsitteistää hyvin eri tavalla, ja on erilaisia persoonallisuusmalleja, mutta nykyisin ehdottomasti niin kuin suositun on tämmöinen Big Five-malli, jossa on 5 tämmöistä ikään kuin isoa persoonallisuuden piirrettä, jotka suomeksi käännettynä on tämmöisiä kuin ulospäin suuntautuneisuus, sovinnollisuus, tunnollisuus, avoimuus kokemuksille ja huolestuneisuus. Ja nämä on siis jatkumoita, eli jokaisen ihmisen ajatellaan olevan niin kuin jollain kohdalla sitä jatkumoa, että voi olla esimerkiksi erittäin tunnollinen, melko tunnollinen, tai sitten voi olla niin kuin, että ei ole yhtään, tai hyvin, hyvin vähän tunnollinen. Et esimerkiksi näitä, kun ollaan tutkittu, niin systemaattisesti se periytymisaste on siellä pikkusen alle 50%, ehkä siellä 40% jeppeillä. Samoin tämmöiset niin kuin impulsiivisuus, aggressiivisuus, miten sitä nyt sitten mitataankin, niin on sillä samoilla luokilla. Myöskin sitten tämmöinen ilmiö kuin elämän tyytyväisyys, joka voidaan ajatella. No, se tarkoittaa sitä, että ihmisillä on tämmöinen melko pysyvä taipumus olla niin kuin joko tyytyväisiä asiantiloihin tai sitten olla tyytymättömiä. Ja ne ulkoiset olosuhteet ei välttämättä sitä hetkauta. Me nähdään jotakin lyhytkestoisia vaikutuksia, mutta sitten tämä palautuu niin kuin suhteellisen samalle tasolle. Tämä on yksi malli ja yksi teoria, mutta siitä on aika paljon näyttöä kyllä. Ja sen osalta niin liikutaan niin kuin näissä samoissa lukemissa. Eli tässä mitään yllätyksiä ei ole nyt tässä tämän sliden kohdalla tulossa. Mutta sitten jos hypätään persoonallisuuden puolelta sit toiseen, joka on niin kuin vähintään yhtä paljon tutkittu ilmiö, eli kognitiiviset kyvyt, älykkyys. Skepsiksen piirissä varmaan on ihmisiä, jotka on älykkyydestä kiinnostuneita, ja teillä on ollut siitä muistaakseni joku luentokin, niin kognition osalta on pikkusen isompi tuo vaihteluväli näissä tutkimuksissa,
mutta sitten se yläpää on vähän korkeammalla siellä että tota, jos yleisen kognitiivisen kyvykkyyden ja älykkyyden osalta, niin se periytymisaste usein tutkimuksessa on yli 60%, 70% sitä luokkaa. Sitten me voidaan katsoa tarkemmin kognition eri osa-alueita, kielikykyä, tämmöistä spatiaalista hahmottamista, päättelyä, matemaattisia kykyjä. Ja tota, kaikkiin pätee niin kuin tämä sama tilanne. Oppiminen, muisti ja sitten myöskin tämmöiset niin kuin hyvin spesifit kyvyt, niin kuin joku musikaalisuus esimerkiksi. Joku ei ehkä nyt sitä laittaisi tuohon kognition koppaan, mutta mä nyt laitoin sen esimerkkinä tämmöisestä niin kuin spesifistä kyvystä. Sitten tämä on ehkä semmoinen, mikä monille on ollut yllätys, että tavallaan on helppo hyväksyä se, että joku tämmöinen niin kuin kognitio, joka ajatellaan, että se nyt perustuu niin kuin aivotoimintaan, että se siellä geenit vaikuttaa. Mutta sitten jos me kysytään ihmisten arvoja, asenteita, suhtautumista erilaisiin yhteiskunnallisiin ilmiöihin, maahanmuuttoon ja niin poispäin, niin itse asiassa me saadaan melko samannäköinen tilanne. Tätä on aika paljon tutkittu varsinkin Yhdysvalloissa, niin kuin tätä niin kuin republikaani-demokraatti-akselilla ja liberaalit-konservatiivit niin kuin tällä akselilla näin. Ja tota, myöskin tämmöistä ihan yhteiskunnallista aktiivisuutta, uskonnollisuus myöskin. Se, että mihin uskontokuntaan kuuluu, niin se on yksi näitä tota, piirteitä, joissa geeneillä ei ole hirvittävän suurta vaikutusta, mutta sen sijaan se uskonnollinen aktiivisuus niin on kyllä niin kuin ihan tätä samaa linjaa. Varmaan skepsisen jäsenyyteenkin se periytyvaste olisi samaa luokkaa. Voisin veikata näin. No sitten, jos ajatellaan vähän synkempiä asioita, psykiatrisia häiriöitä, niin niissä on myöskin aika laaja tämä skaala, mutta mennään myöskin aika ylös tuonne tota, näissä estimaateissa. Näissä on eroja näiden eri häiriöiden osalta jonkin verran. Voisi sanoa yleisesti ottaen ehkä niin, että tämmöiset niin kuin mielialahäiriöt, esimerkiksi depressio, niin niissä se periytysaste on jonkin verran matalampi, että se on ehkä siellä 35-40% luokkaa. Sitten vaikkapa päihderiippuvuudet, mitä mä itse olen tutkinut, niin ne on siellä 50% kieppeillä kyllä. Sitten jos mennään tänne niin kuin vakaviin psykiatrisiin häiriöihin, skitsofreniaan, bipolaarihäiriön näihin, niin niissä se periytysaste on itse asiassa sitten korkeampi, että se on siellä 70-80% luokkaa. Ja esimerkiksi autismi on myöskin, niin siellä on aika korkea periytysaste. Tämä on myöskin ollut hyvin paljon tutkittu näissä tota, laajoissa kaksostutkimuksissa. Myöskin paljon näitä pohjoismaisia aineistoja on tässä käytetty. No sitten ehkä taas pikkusen yllättävämpi asia, että jos sitä ajatellaan elintapoja ja tämmöisiä erilaisia valintoja, niin ne menee tähän samaan skaalaan, niin kuin siitä edelliseltä slaideltakin jo nähtiin, niin voidaan ajatella vaikka koulutustasoa. Tiedetään, että se ei ole ollenkaan niin kuin satunnainen ilmiö, että kuka kouluttautuu pidemmälle ja kuka ei. Siihen toki yhteiskunta vaikuttaa paljon, että miten se asia toteutuu, mutta kun tutkitaan tätä asiaa tämmöisessä Suomen kaltaisissa yhteiskunnissa, missä käytännössä se kouluttautuminen riippuu oikeastaan vain yksilöstä itsestään, eikä sillä perhetaustalla ole hirveän paljon semmoista niin kuin estävää vaikutusta siellä, niin tota, silloin päästään näihin samoihin lukemiin. Sitten tämmöiset asiat, niin kuin päihteiden käyttö, liikuntaaktiivisuus, syömiskäyttäytyminen, painoindeksi, tämmöiset asiat, niin ihan samaa luokkaa. Eli niin kuin jos jotain tästä tämän illan luennosta haluatte muistaa, niin semmoinen 50-50 rule on niin kuin aika hyvä, että kyllä ne tota, niin kuin karkeasti ottaen se tota, geenien rooli keskimäärin on se, että ne selittää puolet oikeastaan minkä tahansa ilmiön vaihtelusta ihmisten välillä. No, onko se paljon vai vähän se puolet, voi kysyä. Niin ainakin niin kuin psykologian puolella niin se on kyllä hirvittävän paljon. Et tyypillisesti jos psykologisissa tutkimuksissa katsotaan joidenkin yksittäisten muuttujien korrelaatiota tai yhteyksiä toisiinsa, niin ne on huomattavan paljon matalampia. Että tämä on niin kuin todella iso efekti, että niin kuin yksilölliset erot perimässä selittää puolet vaihtelusta. No mitä sitten se toinen puoli? Mitä niistä ympäristötekijöistä tiedetään? Miten ne vaikuttaa? Tässä on semmoinen kuvio, että systemaattisesti niin psykologisten piirteiden taustalla nämä yksilökohtaiset ympäristötekijät on tärkeämpiä kuin ne
kaksosten jakamat tai sisarusten jakamat ympäristötekijät. Tässä on esimerkki tämmöisestä tutkimuksesta, jossa tutkittiin älykkyyttä. Siinä oli muistaakseni 11 000 kaksosparia muutamasta eri aineistosta, Euroopasta, Yhdysvalloista ja Australiasta. Ja siinä oli ikään kuin kolmessa eri aikapisteessä näitä kaksosia tutkittu. Ja tässä on nyt kolmella viivalla esitetty nämä periytymisaste, yksilölle ympäristö ja jaettu ympäristö. Niin me nähdään täällä lapsuudessa, niin nämä kaikki kolme oikeastaan on siellä niin kuin aika samalla tasolla. Ja varsinkin tämä jaettu ympäristö ja sitten geenien rooli, niin niillä on suunnilleen samanlainen vaikutus siellä 0,35-0,4 luokkaa. Mutta sitten kun mennään ajassa eteenpäin nuoruuteen, niin tapahtuu aika dramaattisesti niin, että tämä geenien rooli kasvaa, nousee tuonne yli 50%, ja vastaavasti sitten tämä jaetun ympäristön rooli alkaa sieltä vähentyä. Ja sitten kun mennään tänne nuoriin aikuisiin, ja käytännössä sama tilanne on sitten aikuisuudessa myöhemminkin, niin se, siellä nähdään ehkä jotain, että se ikään kuin se yhteinen ympäristö selittää jotain 10-15% vaihtelusta, mutta että siis selvästi vähemmän kuin geenit. Eli se, mitä tämä tarkoittaa, on se, että kun sisarukset on keskenään samankaltaisia, niin pääsääntöisesti se johtuu siitä, että heillä on samoja geenejä, eikä siitä, että he on kasvanut samassa perheessä. Että se niin kuin ne yhteiset kasvuolosuhteet ei niin kuin tee sisaruksista samankaltaisia, vaan ne on ne geenit. Et ennemminkin on niin päin, että ne yksilölliset ympäristötekijät on sitten niitä, jotka saattaa olla tärkeimpiä. No, tästä täytyy toki sanoa nyt sitten, että tietysti niin kuin väärää tulkintaa, niin en ole väittämässä sitä, etteikö ympäristö vaikuttaisi ihmisen käyttäytymiseen ja psykologiaan ja ihmisen kehitykseen. Me tiedetään, että jos lapsi kasvaa hyvin poikkeavissa ympäristöissä, tässä tämä kuva on kun on näitä romanialaisia lasten koteja, tiedätte niistä, siinähän oli taustalla tämä Ceausescun ajan Romanian politiikka, jossa siis naisten piti synnyttää paljon valtava määrä lapsia, mutta sitten niistä ei kuitenkaan, kun talous oli täysin kuralla, niin ei pystytty niistä huolehtimaan, niin sitten luotiin tämmöinen lastenkotijärjestelmä, ja siellähän sitten nämä lapset oli aivan hirvittävissä olosuhteissa, eli siellä oli, ne niin kuin pidettiin nyt hengissä kyllä, mutta ettei, siellä ei ollut niin kuin minkäänlaista niin kuin läheisyyttä eikä tämmöistä niin kuin ihmiskontaktia siinä juurikaan. Niin sitten tätä on tutkittu sillä tavalla, että on pystytty tekemään sellaisia tutkimuksia, että on itse asiassa adoptoitu sieltä näistä lasten kodeista sitten lapsia niin kuin tavallisiin perheisiin. Ja sillä tavalla, että ne adoptoidut lapset on ollut ihan niin kuin satunnaisotos siitä porukasta, että siinä ei ole tämmöistä valikoitumista ollut taustalla, niin nähdään huima ero siinä sitten, että kun ne lapset pääsee niin kuin normaaliin kasvuympäristöön ihan ravitsemuksesta ja perus niin kuin elinolosuhteista lähtien, niin se heidän kehitys, niin kuin älyllinen kehitys ja tunne-elämän kehitys ja muu, niin lähestyy sitä normaalia siitä sitten. Eli niin kuin vahvaa näyttöä siitä, että se kasvuympäristö totta kai vaikuttaa, mutta tämmöisissä kaksostutkimuksissa esimerkiksi, niin me tutkitaan niin kuin sitä normaalivaihtelua esimerkiksi niin kuin saadaan suomalaisia kaksostutkimuksia, niin ne perheet, jotka siihen osallistuu, niin on niin kuin tavallisia suomalaisia perheitä, että siellä ei varmaan hirveän semmoisia äärimmäisiä olosuhteita ole. Että tämä on semmoinen, niin kuin, että pitää asettaa nämä tulokset niin kuin kontekstiin siinä. Yksi vielä suht tuore esimerkki, tämmöinen kiinnostava ilmiö kuin tupakointi, jota on aika paljon tutkittu, ylipäänsä päihteiden käyttöä, ja tupakka on yksi näistä tutkituimmista ilmiöistä, niin siinä, jos katsotaan tupakoinnin aloittamista, niin sehän yleensä tapahtuu nuoruudessa. No, nykyäänhän tupakoidaan vähemmän ja vähemmän, ja Suomessakin toivon mukaan pian ollaan tilanteessa, jossa ei tupakoida juuri ollenkaan, mutta jos ajatellaan, miten se nyt on ollut tässä aikaisemmin, niin tupakointi ihan tyypillisesti aloitetaan nuoruudessa, että hyvin harva alkaa aikuisena enää tupakoimaan. Niin, tätä on tutkittu myöskin tämmöisessä isossa tutkimuksessa, oli 11 eri aineistoa puulattiin yhteen, siinä oli myös suomalaisia kaksosia mukana,
jos katsotaan 13-vuotiaana tupakoinnin aloittamista, niin geenit ei siitä kauheasti selittänyt 15%. Mutta se oli sitten noussut, kun katsottiin niitä, että, jotka aloitti 19-vuotiaana, niin sit siitä geenit selittikin 45% siitä myöhemmin aloittamisesta, joka oli siis huomattavasti harvinaisempaa, mutta että siinä geenillä oli isompi rooli. Ja sitten vastaavasti tämä kaksosten jakamien ympäristötekijöiden osuus laski, eli silloin 13-vuotiaana 70% siitä ikään kuin riskistä, että alatko tupakoida vai et, niin selitty näillä yhteisillä ympäristötekijöillä. Okei, ajattelin seuraavaksi siirtyä sitten sinne molekyyligenetiikan puolelle, eli tässä ollaan nyt ikään kuin vedetty yhteen se, että karkeasti ottaen 50% vaihtelusta selittyy perimän eroilla, niin mitä me sitten tiedetään niistä geeneistä, millaisia geenejä siellä on ja miten ne vaikuttaa. Vähän viittasinkin tuossa jo aikaisemmin siihen, että tuossa aikaisemmin oli tyypillistä se, että tutkittiin yksittäisiä geenejä kerrallaan ja oltiin niin kuin, uskottiin, että sieltä saadaan niin kuin hyvin vahvoja ja selkeitä tuloksia. Oltiin ehkä vähän naiveja siinä että kyllä tämä tästä nyt aika helposti niin kuin selviää tämä homma. Että siinä oli ehkä taustalla semmoisia, että on olemassa jotain niin, tämmöisiä niin kuin esimerkiksi Alzheimerin taudin tämä ApoE-geeni, riskigeeni, jolla on vahva selitysosuus, niin sitten ehkä ajateltiin, että tämä menisi laajemminkin tällä tavalla. Mutta nämä niin kuin nykyiset genomilaajuiset tutkimukset on kyllä osoittanut, että tässä oltiin pahasti väärässä. Eli näiden psykologisten ilmiöiden ja käyttäytymisen ilmiöiden taustalla on hyvin suuri määrä geneettistä vaihtelua. Se hyvä esimerkki on skitsofrenia, joka on näistä psykiatrisista häiriöistä ollut semmoinen niin kuin lippulaiva tästä tutkimuksen osalta. Sitä on eniten tutkittu. Ja nämä tulokset perustuu semmoiseen isoon psykiatrisen genetiikan yhteistyöhankkeeseen, jossa on aineistoja ympäri maailman kerätty ja analysoitu. Niin tällä hetkellä, mitä on nyt julkaistu tuloksia, siitä nyt on jonkin verran aikaa, niin skitsofrenian taustalta on tunnistettu yli 100 tämmöistä riskikohtaa perimässä, eli yli 100 tämmöistä snippiä, jos muistatte, kun mainitsin tämän termin, eli tämmöistä yhden MS-parin muutosta. Ja se, mitä tämä tarkoittaa, on se, että niillä jokaisella yksittäisellä geenillä on hyvin heikko vaikutus, eli ei ole olemassa mitään skitsofrenia-geeniä. Vaan siellä on valtava määrä geenejä, jotka vaikuttaa jokainen pikkusen siihen. Tässä on kuvaaja, jolla näitä yleensä esitetään näitä tuloksia. Tämä on niin sanottu Manhattan Plot, eli Manhattan kuvaaja. Ja se nimi tulee siitä, että tässä on ensinnäkin kromosomit, menee täällä. Eli tämä massa tässä kuvaa niin kuin sitä niitä tuloksia läpi sen genomin. Eli tämä on niin kuin se tapa niin kuin esittää tiivistetysti nämä genomin laajuisten tutkimusten tulokset. Ja täällä y-akseilla on itse asiassa nyt se tilastollinen merkitsevyys, eli tämä niin sanottu p-arvo, joka saattaa jollekin olla tuttu. Ja tässä nyt se tarkoittaa semmoista arvoa, mitä pidetään semmoisena niin kuin tilastollisena kriteerinä tässä, on semmoinen, että se on 5 kertaa 10 potenssiin -8 on se p-arvo. Eli kun normaalisti tämmöisissä tavallisissa tutkimuksissa yleensä ajatellaan, että semmoinen 0,05 on se p-arvo, eli me hyväksytään semmoinen 5% ikään kuin virhemahdollisuus siihen tilastolliseen päättelyyn, niin tässä se kiristetään niin tiukalle, että se jaetaan niin kuin 100 miljoonalla se 0,05, jotta me voidaan niin kuin luottaa siihen, että ne on niin kuin oikeita yhteyksiä. Niin se Manhattan plot tulee siitä, että toiveena oli, mikä toive tässä toteutuu aika nätisti, että sinne syntyisi tämmöinen vähän niin kuin Manhattanin tämmöinen niin kuin Manhattan skyline, eli siellä näkyisi näitä pilvenpiirtäjiä, mitä New Yorkissa näkyy, eli tämmöisiä korkeita torneja. Silloin kun näitä alettiin tehdä, näitä ekoja kuvastutkimuksia, varsinkin tämän tyyppisistä ilmiöistä, niin se oli enemmän semmoinen Helsinki skyline, Helsinki plot, eli siellä ei näkynyt yhtään mitään muuta kuin semmoista tasasta talorivistöä vaan tuolla. Mutta että kun otoskokoja on kasvatettu,
silloin näitä tuloksia on alkanut löytyä. Eli tässä tosiaan nämä pylväät tai merkit täällä, jotka ylittää tuon punaisen viivan, niin ne on nyt niitä, jotka siitä tutkimuksesta ikään kuin ajatellaan, että ne on niitä luotettavia löydöksiä, niitä luotettavia tilastollisia yhteyksiä. Eli noissa genomin kohdissa on jotain vaihtelua, joka on yhteydessä sen ihmisen tai ihmisten riskiin sairastua skitsofreniaan. Se on se, miten tämä niin kuin tulkitaan. Eli niitä on siellä aika paljon. Ja tosiaan jokaisen yksittäisen kohdan vaikutus on ihan minimaalinen. Tämä psykiatrisen genetiikan konsortio on semmoinen, niin kuin, se on nyt 10 vuotta vissiin ollut käynnissä, ja tämä on nyt ehkä siitä se niin kuin hienoin tulos tähän asti, mutta sieltä on tulossa nyt paljon uutta, ja nyt semmoinen, mitä he kovasti tuossa hehkutti vähän aikaa sitten, on, että he on nyt vihdoinkin saanut depressioon jotakin mielekkäitä tuloksia. Depressio, masennus on ollut semmoinen vaikea tutkittava, että tulokset on ollut hyvin masentavia tutkijoille, että sieltä ei ole niin kuin saatu oikein nähty mitään, vaikka tiedetään, että kyllä siellä jotain pitäisi olla. Mutta siinä on ehkä se, että se on niin heterogeeninen, monimuotoinen ilmiö, että sitä on ollut vaikea tutkia. Mutta nyt kun niitä otoskokoja on kasvatettu, ja nyt mennään siis semmoisissa numeroissa, että niissä tutkimuksissa on tietoja yhteensä semmoiselta 400-500 000 ihmiseltä ympäri maailmaa, joista niin kuin ehkä noin puolet on niitä ihmisiä, joilla on se masennusdiagnoosi, ja sitten toinen puoli näitä terveitä verrokkeja, ja niitä sitten verrataan. Niin nyt ne on niitä ei ole vielä julkaistu niitä tuloksia, mutta ne on kuitenkin alustavasti niistä jo tiedottanut, niin sieltä oli nyt sitten muistaakseni 44 tämmöistä niin kuin snippiassosiaatiota löytynyt. Onko nämä aina monikansallisia nämä tutkimukset? Kyllä se käytännössä näin on nykyään, että siinä eihän sen tarvitsisi olla välttämättä monikansallinen, jos vaan niin kuin sitä dataa löytyisi, mutta käytännössä se on. Ja nämä on hyvin tämmöistä niin kuin globaalia yhteistyötä se tosiaan on. Kukaan yksittäinen tutkija tai mikä yksittäinen tutkimusryhmä ei pysty niin kuin tällä tutkimusalalla saamaan niin kuin oikeastaan mitään merkittävää nykyään aikaan. Siinä on pakko lyöttäytyä yhteen muiden kanssa, jos haluaa olla mukana siinä tuottamassa sitä tietoa. Okei, no tämä oli niin kuin vähän tästä psykiatrian puolesta. Katsotaan sitten vähän toisenlainen esimerkki, koulutustaso. Tässä on tämmöinen juttu, joka tuli viime vuonna Nature-lehdessä ulos. Me oltiin siinä myöskin mukana, suomalainen kaksostutkimusporukka. Siinä oli näitä kanssakirjoittajia varmaan 300 tai jotain, eli se on seurausta siitä, että kun se on iso yhteistyö, niin siellä on valtava määrä myöskin tekijöitä mukana. Siinä tutkimuksessa siis katsottiin koulutustasoa tämmöisen niin kuin koulutusvuosina, että kuinka pitkään yksilö on kouluttautunut, ja siinä oli 400 000 toi N-määrä, eli 400 000 ihmistä, niiden tietoja siinä käytettiin, ja löytyi 74 tämmöistä tilastollisesti merkitsevää geeniyhteyttä sieltä. No, tämä oli silloin viime vuonna iso uutinen ja niin kuin, sai huomiota, mutta jotain kertoo tästä tämän alan kehityksestä se, että nyt tämä on niin kuin auttamattomasti jäänyt jalkoihin. Heiltä on tulossa uusia tuloksia. Mä olin tuossa kesällä Oslossa, oli tämmöinen käyttäytymisgenetiikan konferenssi, jossa he esittelivät niitä uusia tuloksia, mitä ei ole vielä julkaistu. Niin sieltä on, muistaakseni, oliko se nyt 600 tilastollisesti merkitsevää geenimuotoa yhdistetty koulutustaso, ja siinä tämä N-määrä on nyt noussut yli 1 000 000. Eli tämä alkaa mennä aika hurjaksi tämä touhu. Ja sitten voi tietysti kysyä, että no, miten paljon ne 600 geeniä tai geenivarianttia niin sitten selittää siitä, että selittääkö ne sen, kun koulutustason periytyvyysaste siellä kaksostutkimuksissa on vaikka 40-50%, niin selittääkö ne sen koko palasen, niin tilanne on se, että tällä hetkellä eivät vielä selitä, että tässä tutkimuksessa se selitysosuus oli ihan joitakin prosentteja vain, mutta nyt siinä sitten niillä 600 assosiaatioilla, niin silloin se, en muista tarkkaan nyt mitä se oli, mutta silti siinä jäätiin vielä aika kauas siitä kaksostutkimusten arviosta. Eli mikä kertoo siitä, että siellä on niin kuin edelleenkin sitä niin kuin geneettistä vaihtelua, joka tähän osallistuu, ja sitten on valtava määrä. Sitten otetaan vielä kolmas esimerkki, joka kiinnostaa aika monia, niin alkoholin käyttö.
Se on myöskin ollut tämmöinen hankala tutkimuskohde sillä lailla, että me tiedetään, että alkoholiriippuvuuden periytysaste on noin 50%. Me tiedetään, että myöskin ihan niin kuin tavallisen alkoholin käytön, että jos me kysytään ihmisiltä, että kuinka paljon keskimäärin juot, kuinka usein juot, eli tämmöinen juomisfrekvenssi vaikkapa, niin sen periytysaste on ihan sama luokka kuin alkoholiriippuvuudet, sekin on noin 50%. Taas kerran, ei mitään yllättävää siinä. Että siellä pitäisi olla näitä niin kuin, ikään kuin geenejä, joita sieltä voisi löytää, mutta tässä on taas sitten viime vuodelta tutkimus, joka oli silloin aikansa suurin, tai siihen asti sitä tutkimusta suurin, eli yli 100 000 ihmistä oli siinä mukana, 100 000 tutkittavaa, ja ei sieltä nyt hirveästi löytynyt, että siellä on ihan muutama tämmöinen, älkää kysykö, mitä nuo geenit on ja mitä ne tekee, en tiedä siitä sen enempää, mutta muutama sieltä löytyi. Mutta tästäkin voi kertoa alustavia tietoja, että on tämmöinen iso, erittäin iso yhteistyötutkimus, jotka on, ne on käyttänyt siis, jos tiedätte, jos olette kuullut tämmöisestä geenitestisivustosta kuin 23andMe, johon Suomestakin monet on lähettänyt omia näytteitä ja sieltä saa sitten tietoa omasta sukuhistoriastaan ja erilaisista riskeistä ja muuta, niin nehän sitten käyttää näitä tietoja, mitä ne saa, niin myöskin tieteelliseen tutkimukseen. Niin tässä tutkimuksessa, jota siis ei myöskään ole vielä julkaistu, niin siinä oli myöskin, käytettiin tietoja esimerkiksi täältä 23andMe-sivustolta, mitä ihmiset on sinne vastannut kyselyyn sitten omasta alkoholin käytöstään. Sen lisäksi siinä oli taas kerran eri puolilta maailmaa myöskin suomalaisia aineistoja oli siinä mukana, ja siinä oli muistaakseni 1,2 miljoonaa nyt sitten se otoskoko, niin sieltä oli nyt sitten, tai on tulossa nyt sitten myöskin niin kuin satoja geeniyhteyksiä niin kuin alkoholiin ja tupakointiin, ja siellä oli paljon semmoista niin kuin yhteistä, mikä ei ole niin kuin yllättävää, että me tiedetään, että nämä alkoholin käyttö ja tupakointi menee aika paljon yhteen, ja myöskin kaksostutkimuksessa tiedetään, että siellä on niin kuin yhteistä geneettistä taustaa. Eli tämmöiseltä näyttää niin kuin tämä näiden genomilaajuisten tutkimusten anti, mikä sillä lailla on vähän mietityttää moniakin, että mitä tästä niin kuin, mihin tässä ollaan menossa ja mikä tämä tilanne on. Mä ajattelin vielä ottaa yhden esimerkin kuitenkin myös alkoholiin liittyen nyt sitten siitä, että kuitenkin yksittäisilläkin geeneillä voi olla suhteellisen vahvakin vaikutus. Ja ehkä vahvin käyttäytymisen osalta tunnettu tämmöinen on tämmöiset alkoholin aineenvaihduntaa säätelevät geenit. Eli kun me juodaan alkoholia, eli etanolia, niin sehän sen aineenvaihdunta tapahtuu tuolla maksassa ja sillä tavalla, että siellä on tämmöinen asetaldehydi, tai se metaboloidaan asetaldehydiksi ensin, ja siihen osallistuu tämmöinen entsyymi, ja sitä entsyymiä koodaa yksi tietty geeni, yksi geeni, ja tämmöinen alkoholidehydrogenaasi geeni. Ja sen suhteen siitä on eri muotoja siitä geenistä. Ja sit varsinkin aasialaisilla, itä-aasialaisilla ihmisillä niin on siitä sellainen geenin muoto, että sen seurauksena tätä asetaldehydiä kertyy enemmän kuin muilla. Ja asetaldehydi on myrkky. Se on niin kuin karsinogeeni ja se on myöskin niin kuin monella tavalla niin kuin erittäin ikävä aine. Eli tässä on käytännössä kyse siitä, kun tiedätte, että alkoholismin hoidossa käytetään tämmöistä antabus-lääkettä, joka perustuu siihen, että saatat sen pillerin ikään kuin estämään sitä juomista, koska jos sä juot, niin sulle tulee tosi huono olo siitä antabuksesta johtuen. Niin näillä ihmisillä on se antabus-pilleri niin kuin koko ajan päällä, eli se on just tämä sama mekanismi. Ja se vaikuttaa sillä tavalla, että kun, jos he juo alkoholia, niin heille tulee erittäin huono olo, kasvot rupeaa hohtamaan punaisena ja he hikoilee ja se on niin kuin kerääkkiä huono. En puhu nyt siis siitä, että olisi niin kuin krapula tai muuta tämmöistä, vaan ihan pienestä määrästä alkoholia, niin he reagoi siihen niin kuin vahvasti. Sitä kutsutaan tämmöiseksi Asian Glow-ilmiöksi tai näin. Mutta sitten on myöskin toinen geeni, joka sitten vaikuttaa siihen, että miten tämä asetaldehydi metaboloidaan asetaatiksi, joka sitten erittyy virtsaan. Ja siihen vaikuttaa sitten toinen geeni, ja siitä on myöskin geenimuotoja, jotka siis vaikuttaa siihen, että se tapahtuu niin kuin hitaammin se asetaldehydin metaboloituminen asetaatiksi. Eli nämä molemmat geenit sitten saattaa vaikuttaa siihen, että ihmisellä on enemmän sitä asetaldehydiä elimistössään. Ja sitten on
semmoisia epäonnekkaita aasialaisia, tai ehkä he on onnekkaita, että heillä on tämän tyyppisiä geenejä, että he ei käytännössä sitten halua juoda alkoholia ollenkaan. Niin tämä on itse asiassa semmoinen, niin kuin nämä geenit on semmoisia, että ne, jos ajatellaan alkoholin kulutusta ja vaikka alkoholiriippuvuuden riskiä, niin ne on aika vahvasti suojaavia tekijöitä. Eli jos yksilöllä on tämmöiset geenit, niin ei ole kovin todennäköistä, että alkoholiriippuvuutta pääsee kehittymään, koska hän ei kertaikkiaan, kyllä he pystyy juomaan, mutta se ei ole miellyttävää. No näitä geenimuotoja on myöskin eurooppalaisilla, että vaikka ne on selvästi yleisempiä tuolla Japanissa ja Koreassa ja Kiinassa, mutta myöskin eurooppalaisilla jonkin verran sitä vaihtelua on. Et jos katsotaan niin kuin väestötasolla ja isoissa aineistossa, niin ne selittää jonkun pienen osuuden myöskin eurooppalaisissa väestöissä alkoholin kulutuksesta. No, sitten mä ajattelin loppuun tämän niin kuin molekyyligenetiikan osion loppuun ottaa vielä sitten semmoisen asian, mikä on nyt tässä viime vuosina noussut vahvasti esiin. Ja tavallaan liittyy siihen, että kun ollaan huomattu, että eihän siellä olekaan mitään yksittäisiä geenejä, jotka olisivat niin kauhean tärkeitä, vaan siellä on valtava määrä niitä geenejä, geenimuotoja, niin ollaan ymmärretty, että sitten itse asiassa siitä DNA-tiedosta me voidaan myöskin arvioida sitä periytyvyysastetta, eli siis sitä, että miten paljon geneettinen vaihtelu selittää siitä ilmiön vaihtelusta. Eli voidaan ikään kuin validoida niitä kaksostutkimuksia jollain tavalla, tai saada niin kuin täysin erilaisilla oletuksilla ja täysin eri menetelmillä tietoa niin kuin samasta asiasta. Vaikka todellisuudessa ei ole kyse ihan samasta asiasta, mutta kuitenkin niin kuin, sinne päin. Niin tässä yksi tämmöinen ikään kuin merkkipaalu oli tuossa 2011, kun ilmestyi tämmöinen älykkyystutkimus, jossa ne käytti tämmöistä tietynlaista tilastollista menetelmää, jolla ne siis... eli tässä on kyse siitä, että siinä ei pelkästään keskitytä niihin assosiaatioihin, jotka ylittää sen tilastollisen merkitsevyyden rajan tai alittaa, vaan siinä katsotaan ikään kuin sitä geneettistä vaihtelua koko sen perimän laajuudelta sillä tavalla niin kuin summaten sitä yhteen. Niin silloin he niin kuin sai semmoisen tuloksen, että tätä menetelmää käyttämällä itse asiassa 40-50% kognitiivisen kyvykkyyden vaihtelusta voidaan selittää yksilöiden välisellä vaihtelulla ihan mitatusta DNA-informaatiosta. Eli tämä oli se juttu, joka ilmestyi tuossa Molecular Psychiatry-lehdessä silloin 2011. Tämä taulukko ei ole siitä jutusta, vaan tämä on sitten yhdestä toisesta, joka on vähän sen jälkeen tullut. Ja tämä on siitä kiinnostavaa, että tässä on verrattu nyt sitten samasta aineistosta, jossa on ollut kaksosia, niin on laskettu tai määritetty tämmöinen kaksostutkimuksen estimaatti, eli arvio siitä periytyvyysasteesta, ja sitten tämmöinen GCTA, eli se on tämmöinen Genome-Wide Complex Trait Analysis, eli tämä on nyt se menetelmä, jota on käytetty tämän DNA-periytyvyyden arvioimiseksi. Niin siellä on erilaisia ilmiöitä, mutta esimerkiksi paino ja pituus, niin siellä nähdään, että nämä kaksostutkimusestimaatit on aika korkeita, 80% luokkaan. Sitten nämä jää selvästi matalammaksi, mutta ne on kumminkin niin kuin aika mukavan näköisiä jo, nuo estimaatit. Ja mikä sieltä ne niin kuin erityisesti nosti esille, niin on tämä niin kuin yleinen älykkyys. Eli siellä tämä kaksosten osalta tämä periytyys oli noin 0,5-0,46 ja sitten tämä GCTA-estimaatti oli 0,35 ja ne nyt sitten siitä laski, että 76% tästä niin kuin kaksostutkimuksen perusteella oletetusta periytyvyydestä, niin pystyttiin jo selittämään suoraan DNAsta mitä tulla vaihtelulla. No, tämä on aika korkea luku, että sit kun näitä on tehty paljon muissakin tutkimuksissa, niin tällä hetkellä se tilanne on se, että semmoinen puolet siitä kaksostutkimusten arvioimasta periytyvyysasteesta pystytään ikään kuin löytämään sillä DNA-tiedolla. Mistä se johtuu, että sitä kokonaisuudessaan ei sieltä saada irti? Se on ollut iso kysymys ja siinä on monenlaisia näkemyksiä. Mutta yksi aivan keskeinen asia on se, että ihan teknisistä syistä niin nämä GWAS-tutkimukset ei siis kata läheskään kaikkea sitä geneettistä vaihtelua, mitä ihmisten välillä on, vaan ne kattaa vaan niin kuin pienen osan siitä keskittyen vaan näihin snippeihin, jotka on se yleisin vaihtelumuoto, ja niistäkin ne kattaa vaan tämmöiset niin kuin yleiset vaihtelut. Kun taas kaksostutkimus, vaikka siinä ei mitata geenejä millään tavalla suoraan DNAsta,
mutta kun siinä verrataan sitä geneettistä samankaltaisuutta kaksospareissa, niin siinä ihan automaattisesti otetaan huomioon kaikki mahdollinen geneettinen vaihtelu, joka sitä samankaltaisuutta aiheuttaa. Eli se on yksi tärkeä syy siinä. Eli oletettavissa on, että kun nämä genomin sekvensointimenetelmät kehittyy ja saadaan ikään kuin vielä kattavampaa tietoa siitä geneettisestä vaihtelusta ihan DNAsta mitattuna, niin se periytyvyysaste, eli geenien selitysosuus, mitä sieltä saadaan irti, niin alkaa lähestyä niitä kaksostutkimusten lukuja. Tämä on ainakin näin niin kuin kaksostutkijan näkemys ja toive. Joku muu saattaa olla kriittisempi ajatella, että näin ei ole. Niin, ole hyvä. Tehdäänkö niitä kaksostutkimuksia niin kuin, myöskin niin kuin vanhemmilla kaksosilla? Eli tarkoittaa, että pystyykö sieltä tavallaan niin kuin degeneraatio löytämään? Joo, niitä tehdään ihan kaikenikäisillä kaksosilla, kyllä. Ja yksi tämmöinen tutkimuskysymys onkin ollut just se, että miten vaikkapa sitten vanhuudessa, niin miten, kun ihminen vanhenee, niin miten se geenien rooli muuttuu. Ja esimerkiksi niin kun kognition osalta on niin kun näytin sen yhden kuvan, missä se periytyvyysaste nousi sinne nuoreen aikuisuuteen, niin siitä tiedetään, että se pysyy hyvin korkealla sinne aika vanhaksi asti, mutta sitten siellä niin kun mennään sitten ihan vanhusväestöön, niin siellä alkaa sitten olla paljon semmoista niin kun, yksilökohtaisia ympäristötekijöitä, sairauksia ja muita, jotka sitten niin kun laskee sitä geenien selitysosuutta. Mutta hyvä kysymys, että se on todellakin niin kun yksi kiinnostava ilmiö. Okei, no mä vielä ajattelin puhua sitten vähän siitä, mikä oli se kolmas osio tavallaan tässä mikä on geenien rooli ja ympäristötekijöiden rooli, niin tähän asti me ollaan nyt keskitytty siihen, että nämä on niin kuin erillisiä asioita, että paljonko geenit selittää ja mitä ne geenit voisi olla ja paljonko sitten ympäristötekijät voisi selittää. Ja oletettu, että ne on toisistaan riippumattomia, mutta todellisuudessa ne ei ole toisistaan riippumattomia. Eli ne niin kuin on kaksi tämmöistä niin kuin päätapaa, miten ne ei ole toisistaan riippumattomia, eli geenin ja ympäristön korrelaatio ja geenin ja ympäristön interaktio, eli yhdysvaikutus. Mä puhun ensin vähän näistä korrelaatioista. Ja tässä taas sitten on kolme, voidaan niin kuin luokitella kolme eri tapaa, miten geenit ja ympäristötekijät korreloi keskenään. Eli tarkoittaa sitä, että ne niin kuin vaihtelee yhdessä. Nämä esimerkit ehkä valaisee sitä paremmin. Ihan ensimmäinen on tämä passiivinen korrelaatio, mikä tarkoittaa siis sitä, että kun tilanne on se, että lapsi saa vanhemmilta geeninsä, mutta sitten vanhemmat myös luo sen lapsen kasvuympäristön ja siihen vaikuttaa ne sen vanhemman tai vanhempien ominaisuudet, joilla on osittain myöskin geneettistä taustaa, niin se ympäristö, jossa se lapsi on, niin on osittain ikään kuin niiden samojen geenien tuotetta, mitä sillä lapsella itselläänkin jossain määrin on, koska se on perinnyt niitä vanhemmiltaan. Hyvä esimerkki voisi olla vaikka musikaalisuus. Jos me uskotaan siihen, että geeneillä on vaikutusta musikaalisuuteen, niin jos vanhemmat on musikaalisia, hyvin keskimääräisesti musikaalisempia, niin todennäköisesti se lapsikin on. Hän on perinnyt niitä geenejä vanhemmiltaan. Mutta samanaikaisesti todennäköisesti ne vanhemmat on myös luonut semmoisen ympäristön, jossa ehkä on myös enemmän sitä musiikkia tarjolla ja niin kuin niitä ympäristövaikutuksia myöskin, jotka tukee sitä taas sitä lapsen musikaalisuuden kehitystä. Eli siinä on tämmöinen positiivinen korrelaatio, ja tätä kutsutaan passiiviseksi sen takia, että se lapsi itsessään tai se yksilö, josta niin tässä on kyse, niin se ei niin kuin vaikuta siihen mitenkään, vaan hän vaan niin kuin passiivisesti saa ne molemmat sieltä. Sitten toisaalta on reaktiivinen geeniympäristökorrelaatio, joka sitten tarkoittaa sitä, että kun yksilöllä on ominaisuuksia, joihin geenit vaikuttaa, vaikkapa persoonallisuus tai voi olla vaikka ulkonäkö tai ihan mitä tahansa, niin ympäristö saattaa reagoida siihen yksilöön tietyllä tavalla. Esimerkiksi jos ajatellaan lapsia, niin voi olla niin kuin geenien niin kuin, vaikutusta osittain, että tiedetään, että on osittain se, että minkälainen temperamentti lapsella on. Onko lapsi niin kuin tämmöinen kovin niin kuin ärtyisä ja itkuinen ja niin kuin
vaikeasti käsiteltävä, vai onkohan tämmöinen aurinkoinen tapaus, joka on tyytyväinen ihan kaikkeen. Niin silloin pystytte kuvittelemaan ja tiedätte ehkä ihan omasta kokemuksestakin, että vanhempien reaktio näihin lapsiin on hyvin erilainen. Eli silloin, jos vanhemmat luo sen lapsen kasvuympäristön, niin se lapsen osittain geneettisesti määrittynyt ominaisuudet vaikuttaa siihen, että minkälaisessa ympäristössä hän kasvaa osittain. No sitten kolmantena luokkana aktiivinen korrelaatio, joka sitten viittaa niin kuin yksilön omaan toimintaan sillä tavalla, että yksilö itse hakeutuu aktiivisesti erilaisiin tilanteisiin. Äsken viittasin siihen, että voitaisiin katsoa tuota skepsiksen jäsenyyden periytysastetta niin vähän niin kuin leikillä, mutta itse asiassa se ei ole tavallaan mikään vitsi oikeastaan, koska te ette ole mitenkään satunnaisesti nyt niin kuin eksynyt tänne kuuntelemaan tätä luentoa tänään, vaan te olette aktiivisesti valinnut, että te olette täällä, ettekä katsomassa jotakin Prisman kassan liukuhihna lähetystä 24H, koska tuleeko se tänään, mä en ole varma tuleeko se, mutta niin kuin, että joka tapauksessa olette aktiivisesti niin kuin valinnut, mitä te teette. Ja se, me tiedetään, että geenit vaikuttaa siihen, niin kuin tässä nyt koko ajan on koettanut sitä käydä läpi, että geenit vaikuttaa meidän persoonallisuuteen, meidän valintoihin ja meidän kykyihin ja niin poispäin. Niin sitä kautta ne ympäristöt myöskin heijastelee osittain sitä, että minkälaisia ihmiset on. Et ihminen itse valitsee osittain myöskin itselleen ympäristöjä. Ja tässä halusin laittaa tähän kuvan simpansseista, koska heistä myöskin, tai niistä myöskin tiedetään, että simpanssitkin aktiivisesti valitsee niin kuin kavereitaan sillä tavalla, että ne niin kuin viihtyy parhaiten semmoisten yksilöiden kanssa, jotka on persoonallisuudeltaan niin kuin ihan samantyyppisiä kuin he itse on. Toki heillä on nämä sosiaalinen hierarkia siinä niin kuin määrittää sitä paljon, mutta että tästä on niin kuin näyttöä, että kun on tutkittu simpanssien persoonallisuutta, niin samankaltaiset simpanssit kaveraa mieluiten keskenään. Eli nyt niin kuin tästä seuraa se, että geenit itse asiassa vaikuttaa myöskin sellaisiin tekijöihin, joita yleensä pidetään niin kuin ihan ympäristötekijöinä ja geeneistä riippumattomina tekijänä. Lapsen koti ja kasvuympäristö, mitä tuossa puhuttiin juuri, myöskin kaveripiiri. Se ei ole suinkaan satunnaista, että kenen seurassa lapsi nyt sitten parhaiten viihtyy tai aikuinen. Et kyllähän se aktiivisesti niin kuin valikoituu se sosiaalinen piiri. Myöskin parisuhde, vaikkapa joku avioeron riski, niin ei ole satunnainen ilmiö myöskään. Kyllähän se ihmisten käyttäytyminen vaikuttaa siinä parisuhteessa siihen, että mikä se riski on. Ja myöskin monenlaiset elämäntapahtumat. En tietenkään halua nyt viedä tätä niin kuin liian pitkälle ja liioitella, että totta kai elämässä on valtavasti niin kuin semmoisia satunnaisia asioita, mitkä ei riipu oikeasti yksilöstä ja näin. Tai sitten se on vaan mittausvirhe. Näissä tutkimuksissa, kun on ikään kuin tutkittu näitä tämän tyyppisiä asioita, joita ajateltaisiin ehkä, että ne on ympäristötekijöitä, niin niillä on kuitenkin löytynyt tuommoinen noin 25% periytysaste usein. Ja se, mitä tästä seuraa, nimenomaan tästä aktiivisesta geeniympäristökorrelaatiosta, on se, että se ympäristö itse asiassa vahvistaa sitä geenien vaikutusta. Että hyvä esimerkki on vaikka opiskelu, että se, että lähteekö nuori ensin vaikka lukioon vai ei, ja sitten myöhemmin, että hakeutuiko yliopistoon vai johonkin muualle, niin me tiedetään, että siinä niillä yksilön omilla kyvyillä ja kiinnostuksen kohteilla ja näin poispäin, niin niillä on vaikutusta ja niihin taas geenit vaikuttaa osaltaan. Mutta sitten kun jos nuori lähtee vaikka opiskelemaan yliopistoon, on tällä lailla ikään kuin älyllisesti aktiivinen ja kiinnostunut asioista, niin hän siinä sitten samalla myöskin kohtaa muita ihmisiä, jotka on samantyyppisiä ja semmoista ympäristöä, joka stimuloi sitä hänen niin kuin taipumustaan. Ja silloin tämä ympäristö vain entisestään vahvistaa sitä geenien vaikutusta. Tämä on niin kuin hyvin tämmöinen niin kuin kompleksinen paketti, pelkästään tämä geenien ympäristön korrelaatio myöskin. Mutta tämä on ehkä semmoinen asia, mitä just tuolla niin kuin sosiaalitieteessä ja sitten ehkä joillain psykologian osa-alueilla niin ei ehkä vielä olla hirveästi ajateltu tai ei halutakaan ehkä niin kauheasti ajatella sitä puolta, että nämä ympäristötekijät ei ole täysin satunnaisia.
Esimerkiksi tutkitaan paljon vaikkapa raskauden aikaisia altistuksia, vaikka äidin tupakointi raskauden aikana, mitä seurauksia sillä voi olla lapsen kehitykselle. No, sillä toki voi olla hyvinkin paljon seurauksia, mutta siinä pitää tutkimuksessa huomioida se, että se tupakointi raskauden aikana ei ole mikään satunnainen ilmiö, vaan ne äidit on jollain tavalla valikoituneita, jotka tupakoi raskauden aikana, jotka ei pysty esimerkiksi sitä lopettamaan tai niin poispäin, niin siellä saattaa olla sitten myöskin tämmöistä biologista taustaa sitten niille yhteyksille. Mennään eteenpäin ja tehdään asioista vielä monimutkaisempia. Puhutaan sitten geenien ja ympäristötekijöiden interaktioista eli yhdysvaikutuksista. Eli tässä on nyt kyse siitä, että se, että miten geenit vaikuttaa tai miten tärkeitä ne on, niin voi riippua ympäristöstä. Ja tämä on tavallaan nyt ihan niin kuin tämmöinen niin kuin itsestäänselvyys, koska jo siellä luennon alussa mä sanoin, että erityisasteen niin kuin määritelmän mukaankin riippuu ympäristötekijöistä. Mutta ehkä tässä semmoinen kiinnostava kysymys on sitten se, että mitä tästä oikeasti on niin kuin saatu selville ja minkä tyyppiset ympäristötekijät on semmoisia merkityksellisiä ympäristötekijöitä. Yksi suomalainen esimerkki, kollega Karri Silventoinen jo tuossa kauan sitten julkaisi tämmöisen tuloksen, tai tämä on osa yhtä hänen tutkimustaan, jossa katsottiin pituutta, eli pituuden periytysastetta suomalaisilla kaksosilla. Ja tässä on nyt tässä kuvassa naiskaksosia, ja katsottu syntymävuoden mukaan. Niin, mitä tässä nähdään on se, että ensinnäkin se periytysaste on aika korkea koko ajan, mutta siinä on kuitenkin tämmöinen selvä jonkinlainen trendi nähtävissä, että nämä vanhemmat syntymäkohortit, jotka on syntynyt ennen vuotta 28 ja sitten tuossa 2938, niin se periytysaste on niin kuin matalampi ja sitten se nousee, kun mennään tänne myöhempiin ikäluokkiin. Eli se geenien selitysosuus kasvaa, geenien rooli tulee tärkeämmäksi ikään kuin nykysukupolvilla kuin mitä se on ollut aikaisemmin. Ja kun puhutaan pituudesta, niin pitää tietysti miettiä, että mistä tämä voi johtua. Siis geenit ei ole muuttunut suomalaisilla tässä ajassa mihinkään, mutta ympäristö on muuttunut. Niin mitkä tekijät on muuttunut sillä tavalla? Aivan, ravinto on yksi tärkeä. Ja tietysti niin kuin yleisesti ottaen niin kuin hygienia, sairausten hoito ja niin poispäin. Et nykyään on aika vähän semmoisia tekijöitä, jotka niin kuin dramaattisesti pääsisi vaikuttamaan niin kuin yksilön pituuskasvuun ja siihen fyysiseen kasvuun, kun taas näillä vanhemmilla ikäluokilla niin niitä on hyvinkin ollut vielä silloin. Niin silloin tavallaan tulee esille se, että kun se ympäristö ikään kuin tulee tasapuoliseksi kaikille, niin silloin se, mitä sieltä sit nousee esille, niin on ne geneettiset erot. Eli nykyään, kun nyky-Suomessa tähän 100-vuotiaaseen Suomeen syntyy uusi lapsi, tai syntyy lapsia, niin heidän välisistä pituuseroistaan niin yli 90% tai noin 90% selittyy geneettisillä eroilla. Et siellä ei kauheasti ole sellaista niin kuin ympäristövaihtelua enää, joka siihen pääsisi vaikuttamaan. No sitten ihan erityyppinen esimerkki. Tässä on nyt kyse siitä, että on kyse nuorista ja nuorten alkoholiongelmista, erilaisista ongelmista alkoholin käytön osalta. Tämä on myöskin suomalaisesta aineistosta. Ja sitten on näissä perheissä tai on kysytty näiltä kaksosilta itseltään, että miten he kokee, että heidän vanhemmat tietää heidän asioistaan ja siitä, mitä he tekevät, missä he viettää aikaa ja niin poispäin. Ja on luokiteltu sitten nämä kaksoset niin kuin kahteen ryhmään, että onko tämmöinen niin kuin high parental knowledge, että vanhemmat tietää hyvinkin nuorten tekemisistä ja on kärryillä, tai onko sitten tämmöinen matala taso, että ne vanhemmat nyt ei niin kauhean hyvin tiedä, missä se nuori menee ja niin poispäin. Ja sitten tässä on määritetty tämmöinen polygeeninen pistemäärä, joka nyt tarkoittaa sitä ihan lyhyesti sanottuna, että näistä DNA-perusteisista tutkimuksista, eli näistä vastutkimuksista voidaan myöskin määrittää tämmöinen niin kuin geneettisen riskin muuttuja. Eli lasketaan yhteen niitä geenimuotoja, jotka on yhteydessä siihen ilmiöön, että kuinka paljon yksilöltä ikään kuin sitä geneettistä riskiä löytyy. Ja sitten on luokiteltu nämä kaksoset nyt sen mukaan, että
Niin, sivuhuomautus muuten. Tässä on käytetty kaksosia, vaikka tässä asetelmassa itse asiassa ei nyt olisi tarvittu sinänsä kaksosia mihinkään. Tämän voisi tehdä ihan nyt tavallisilla yksilöillä, mutta tässä nyt sattumalta vaan oli tässä kaksosaineistossa tätä tietoa. Mutta siitä ei meidän tarvitse välittää. Mutta on luokiteltu näitä ihmisiä tai näitä nuoria nyt sitten sen geneettisen niin kuin riskin suhteen. Eli onko heillä niin kuin korkea tämmöinen geneettinen riski alkoholi niin kuin ongelmiin vai matala riski. Ja sitten on katsottu tätä, että miten yleisiä nämä alkoholin käyttöön liittyvät ongelmat näillä nuorilla on. Eli tässä on nyt kyse ihan semmoisista ihan tavallisista asioista, että joutuu erilaisiin, niin kuin, tulee niin kuin hankaluuksia kavereiden kanssa tai jopa niin kuin poliisin kanssa, tai että tapahtuu jotain, niin kuin, eli tämmöisestä aika tavallisesta suomalaisesta nuorisokulttuurista, joka nykyään on vähän vähäisempää, mutta ainakin ennen vanhan oli yleisempää. Niin ja sitten on skaalattu sillä lailla, tämä nolla ei tarkoita sitä, että näillä ei olisi mitään ongelmia, vaan se nyt on vaan skaalattu tässä nollaan. Niin tässä nähdään nyt tämmöinen interaktioefekti sillä lailla, että nämä, joilla on, tai ensinnäkin molemmissa geneettisen riskin luokissa, niin jos vanhemmat ei juurikaan tiedä, missä nuoret menee, niin heillä on enemmän alkoholiongelmia. Mutta sitten siinä on tämmöinen interaktio, että tässä niillä nuorilla, joilla on korkeampi geneettinen riski alkoholiongelmiin, niin niillä se matala tai se vanhempien tietämättömyys aiheuttaa niin kuin isomman eron. Et ne niin kuin, niillä tulee vielä suhteessa enemmän niitä ongelmia verrattuna sitten niihin, joilla on matalampi se geneettinen riski. Eli tässä on nyt nimenomaan tämmöinen interaktioefekti, että se geenien rooli riippuu ympäristöstä. Eli tämä on nyt se ympäristö, että miten vanhemmat tietää nuoren asioista, eli se kuvastaa sitä jollain tavalla sitä kodin ja perheen kasvuympäristöä, ja sitten nämä kaksi viivaa kuvastaa nyt sitä geneettistä riskiä, geenien roolia. Ja tämä on itse asiassa aikaisemmin tämä sama tulos saatu käyttämällä ihan tämmöistä perinteisempää kaksosanalyysimenetelmää, että ihan systemaattisia tuloksia. Okei, mulla oli vielä yksi mielenkiintoinen esimerkki amerikkalaisesta aineistosta. Tässä on nyt kyse painoindeksistä, eli voidaan ajatella niin kuin ylipainon taustaa. Niin siinähän on tällä hetkellä noin 100 tämmöistä geeniyhteyttä löydetty painoindeksiin, mutta tässä nämä käytti semmoista, muistaakseni noin vajaa 10 000 amerikkalaista oli tässä. Se oli joku tämmöinen eläkeläis- tai joku tämmöinen health and retirement study, jossa oli myöskin sitten otettu DNA-näytteet. Ja pituus ja paino tietysti. Ja sitten tässä on nyt laadittu taas myöskin tämmöinen niin kuin geneettisen riskin muuttuja, niin kuin tuossa edellisessäkin, perustuen 29 tämmöiseen geneettiseen varianttiin. Ja sitten se on nyt tässä luokiteltu tällä lailla, että se menee niin kuin 2-5, eli näillä on niin kuin matala riski ylipainoon, geneettinen riski, ja näillä on korkea geneettinen riski ylipainoon. Niin nyt sitten nähdään, että tässä on eri värisillä viivoilla sitten eri syntymäkohortteja, eli, ja nämä on kaikki tutkittu, kun on ollut yli 50-vuotiaita. Niin, nämä, jotka on syntynyt ennen vuotta 1924, eli kun nämä on tutkittu silloin yli 50-vuotiaita, joskus 70-luvulla, 80-luvulla, niin näette, että se BMI-taso on oikeastaan ihan sama riippumatta siitä geneettisestä riskistä. Eli silloin siinä yhteiskunnallisessa tilanteessa, siinä ympäristössä se geneettinen riski ei juurikaan vaikuttanut. Mutta sitten mitä lähemmäs mennään tätä nykyaikaa, ja sitten täällä ylimpänä on ihan tämmöisiä nuorempia kohortteja, niin nähdään tämmöinen interaktioefekti, että ensinnäkin kaikilla se BMI kasvaa, eli nähdään tämmöinen niin kuin ympäristön päävaikutus, mutta sitten se yhdysvaikutus tarkoittaa sitä, että se kasvaa enemmän näillä, joilla on korkea geneettinen riski, kuin sitten näillä, joilla on matala geneettinen riski. Niillä se ei sitten kasva kovinkaan paljon. Eli jotain on muuttunut taas kerran ympäristössä sillä tavalla, että se sallii ikään kuin sen geneettisen riskin tai geneettisten vaikutusten ilmenemisen. No, jos mietitään painoa, ylipainoa ja lihavuutta, mikä on Yhdysvallassa valtava ongelma, niin siinä on tietysti ihan selvät syyt, mitä siellä on tapahtunut taustalla. Okei, lähestymme loppua, mutta puhutaan pikkusen vielä siitä, että mitä tämä kaikki voisi tarkoittaa. Ensinnäkin ihan vaan niin kuin tämmöinen nopea niin kuin
huomio siitä, että mistä me oikeastaan tässä ollaan puhuttu koko ajan, kun me puhutaan käyttäytymisestä ja psykologisista ilmiöistä, niin totta kai me puhutaan aivoista oikeasti. Kaikki käyttäytyminen, kaikki psykologiset ilmiöt tulee aivoista. Ja totta kai on tutkittu myöskin aivojen rakennetta, aivojen toimintaa, niin kuin sekä kaksostutkimuksilla että sitten molekyyligeneettisillä menetelmillä. Ihan vaan nopeana huomiona, että on aika kiinnostavaa, että kun ihmisillä on eri kokoiset aivot, siinä on myöskin variaatiota, niin siitä esimerkiksi aivojen kokonaistilavuudesta niin geenit selittää jopa 80%. Ja sitten aivokuori, joka on meidän niin kuin, kognitiivisten toimintojen kannalta esimerkiksi erittäin tärkeä, niin sen paksuudesta ja pinta-alasta, jotka tiedetään, että ne on yhteydessä sitten vaikkapa kognitiivisen kyvykkyyteen, niin siitä tuommoiset 55-75% selittyy geneettisillä eroilla. Sitten näitä funktionaalisia toiminnallisia tutkimuksia on tehty paljon vähemmän, ja ne on paljon pienempiä ehkä senkin takia, että tämä fMRI, eli tämmöinen toiminnallinen magneettikuvaus, mitä siinä käytetään, niin se on kallista ja hankalaa ja näin, niin sinne ei tämmöisiä kovin isoja aineistoja hyvin helposti pystytä tutkimaan. Mutta ne tutkimukset, mitä on olemassa, niin nekin viittaa merkittävän periytyvyyteen. Kiinnostavaa on esimerkiksi tämmöinen, jos me mitataan päänpinnalta EEG, eli aivosähkökäyrää, niin tämmöinen äärimmäisen hyvin tunnettu ilmiö, eli tämmöinen alfa-aallot, joka on siis sitä, että kun ihminen on lepotilassa, valveilla, mutta laittaa silmät kiinni ja on hetken aikaa silmät kiinni, niin silloin aivosähkökäyrässä nähdään tämmöinen tietyllä frekvenssillä tapahtuva tämmöinen aalto, niin sen alfa-aaltojen voimakkuudesta niin perinnölliset erot selittää 80%. Eli siitä, miten meidän aivot koko ajan täällä niin sanotusti raksuttaa, niin siitä geenit selittää aika paljon. Eli ei jos niin kuin tämä huomioiden niin ei ole ehkä niin yllättävää, että sitten näissä erilaisissa käyttäytymisen tason ilmiöissä niin nähdään myöskin geenien vaikutusta. No sitten on kuitenkin syytä niin kuin huomauttaa, että kaikista näistä tuloksista ja korkeista periytysasteista ja muista huolimatta, niin tietenkään niin geenit ei ole mikään kohtalo. Ensinnäkin nyt kun tässä on käynyt ilmi, että nämä ilmiöt on hyvin tämmöisiä polygeenisiä, eli siellä on valtava määrä geenejä, jotka siellä vaikuttaa, niin tämmöiset niin kuin DNA-testit niin ei ole hirveän hyödyllisiä niin kuin yksilötasolla. Siinä pitäisi käytännössä kartoittaa se koko genomi sitten ja laskea siitä jotain, niin se ei nyt hirveän hyvä ole niin kuin ennustamaan vaikkapa, jos mietitään, että joku työnantaja haluaisi vaikka ennustaa niin kuin työntekijän osaamista. Että kyllä se parempi ennuste saadaan sillä, kun mitataan ihan suoraan. Tehdään vaikka joku kognitiivinen testipatteristo, että ei siellä geenitiedolla siinä ole kauheasti merkitystä. Perhehistoria sen sijaan niin kuin huomioi hyvin kattavasti tätä geneettistä riskiä, että se on aika hyödyllistä tietoa. Mutta sitten se olennainen pointti, että vaikka perimällä geneettisellä tekijällä olisikin vahva vaikutus, niin me voidaan aina vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen muuttamalla ympäristöä. Tästä nyt yksi tämmöinen hyvä esimerkki, mikä tuli mieleen, on niin kuin päihteet tai alkoholi esimerkiksi. Okei, on olemassa jotain geneettisiä tekijöitä, niin kuin ne aineenvaihduntageenit, jotka vaikuttavat alkoholin käyttöön, mutta enimmäkseen eri väestöt ei niin kuin geneettisistä syistä johtuen eroa vaikkapa alkoholin käytön suhteen, vaan kyse on täysin kulttuurista ja ehkä jonkin verran päihdepolitiikastakin. Ja tässä on WHO-tilastoja on jo muutaman vuoden takaa, mutta nähdään, että siellä on niin kuin eri maiden välillä on isoja eroja alkoholin kulutuksessa. Ihan vaikka jos katsotaan Eurooppa versus Pohjois-Amerikka, mikä on ihan kiinnostavaa, niin ei varmasti geneettiset erot näitä selitä. Ja sitten jos mietitään jotakin Lähi-idän maita ja erilaisia uskonnollisia ryhmiä vaikkapa, joissa se kulttuuri on niin määrittävä tekijä, että niissä ryhmissä varmasti on saman verran yksilöitä, joilla on korkea geneettinen riski alkoholismiin, mutta se riski ei ikinä pääse ilmentymään, kun se ympäristö sen sulkee pois. Jos meillä on pari minuuttia vielä aikaa, niin nopea tämmöinen kiinnostava esimerkki siitä, että mitä se geenitieto sitten voisi merkitä, kun ihmiset on kiinnostuneita nimenomaan lähettämään omia tai saamaan tietoa omista geeneistään ja erilaisista riskeistä, niin voiko se esimerkiksi vaikuttaa ihmisten elintapoihin? No, tästä on aika vähän hyvää laatuista tutkimusta, mutta tässä on yksi tämmöinen
meta-analyysi, yhteenveto joistakin olemassa olevista tutkimuksista. Tässä on annettu ihmisille tietoa heidän geneettisestä riskistä, kardiometabolisesta geneettisestä riskistä, eli siinä oli käytännössä diabetes, ylipaino, sydänverisuonitaudit, joihin kaikkiin on siis kymmeniä tai satoja geenivariantteja yhdistetty. Ja näille ihmisille kerrottiin se heidän oma geneettinen riski. Ja nämä on siis tämmöisiä RCT, eli tämmöisiä satunnaistettuja kokeita, eli hyvin vahva koeasetelma. Ja tutkittiin, että miten se vaikuttaa, auttaako se ihmisiä niin kuin muuttamaan elintapoja, kun he tietää sitä geneettisestä riskistä. Niin tässä on tämä niin kuin tämmöisessä asetelmassa, että on korkea geneettinen riski versus sitten verrokit, niin tämä ei niin kuin nollasta eroa tämä efekti, eli sillä ei ole mitään vaikutusta. Ja sitten tämmöinen keskimääräinen geneettinen riski, niin ei myöskään siellä mitään vaikutusta. Tätä voi spekuloida, että onko sillä geneettisellä tiedolla itse asiassa jopa päinvastainen vaikutus. Että jos ihminen kuulee, että hänellä on korkea geneettinen riski, niin tuleeko siitä, tulkitaanko se semmoisena deterministisena asiana, ja joka itse asiassa ei sitten auta muuttamaan käyttäytymistä. Tämä on aika kiinnostava kysymys, ja niin kuin ei hirveästi tätä, en ole hirveästi kuullut tästä puhuttavaa, vaikka nyt on tosi kova hype päällä niin kuin liittyen tähän persoonallistettuun lääketieteeseen ja siihen, että ihmiset saa hyvin paljon erilaista terveystietoa itsestään ja myöskin genomitietoa. No niin, ollaan päästy maaliin, vedetään asiat vielä yhteen nopeasti. Eli tässä on käynyt ilmi, että geeneillä on merkittävä rooli psykologisen toiminnallisuuksien ja käyttäytymisen taustalla, että ne selittää usein puolet vaihtelusta, mikä on siis suuri selitysosuus. Sen sijaan perheenjäsenten yhteisellä kasvuympäristöllä on pienempi vaikutus, mutta sitten me tiedetään, että näiden ihmisten taustalla on siis hyvin suuri joukko geenejä, joilla tyypillisesti kullakin on vain hyvin pieni vaikutus. Geenit ja ympäristötekijät kietoutuu yhteen monilla eri tavoilla, ja vaikka geeneillä olisikin vahva vaikutus, niin me voidaan aina vaikuttaa käyttäytymiseen muuttamalla ympäristöä. Jos joku nyt kiinnostui, niin muutaman vuoden takaa on tämä meidän käyttäytymisgenetiikkakirja, joka on tietääkseni ainoa suomenkielinen kattava kirja. Kyllähän näitä asioita on käsitelty eri teoksissa, mutta tässä koitettiin niin kuin vetää asioita yhteen. Toki tämä on auttamattomasti vanhentunut tämän molekyyligenetiikan osalta, mutta nämä perusasiat on pysynyt samana. Joo, kiitos paljon. Onko kysymyksiä tai kommentteja? Joo, kukahan siellä oli ensin? Olikohan siellä?